iltaa. Hyvää iltaa. Suomi ja Norja ovat kovalla metelillä aloittamassa kaikessa hiljaisuudessa kahdenvälisen asiakkaiden vaihto-ohjelman. Norjalla on liikaa varakkaita klenkkoja ja sydänvaivaisia, joita ollaan rajaamassa Suomeen operoitaviksi. Suomella puolestaan on liikaa juoppoja, joita Suomen poliisi ei enää jaksaisi rajata pakkasella putkaan. Asiakasvaihto tehtäisiin Suomen ja Norjan välillä omakustanne hintaan. Jos haaveilet ilmaisesta matkasta vuonojen maahan, kannattaa korkata heti. Tehtiin laittaa ehdoksi, että yhtä norjalaista leikkauspotilasta vastaan lähetetään Osloon 10 suomalaista juoppoa. Siellä ne pakkoraitistuvat, koska Norjassa viina on niin kallista. Ihana olla taas Suomessa. Täällä voi avoimesti juoda kahviplörönsä. Jenkeissä pitää plörökuppi piilottaa ruskeaan paperipussiin, ettei herätä pahennusta. Turun Sanomien freelance-senttarit Sauli Niinistö ja Paavo Lipponen ovat rohkeasti nousseet barrikaadeille puolustamaan rikkaita. Molempien mielestä suuret tuloerot ovat hyväksi koko kansakunnalle. Demari Lipponen muistaa virkansa puolesta myös köyhiä. Köyhiä pitää auttaa, mutta köyhä, muista nämä ohjeet kirjoittaessasi, kerjuulistaa Lipposelle. Laita toiveesi numeroja tärkeysjärjestyksessä listaan, koska muuten Lipponen ei lue koko paperia. Leväperäisesti laadittu ruinauskirje heikentää kaikkien köyhien asemaa, uhkailee Lipponen. Köyhän täytyy myös pystyä osoittamaan, mistä Lipponen ja Niinistö repivät rahat köyhän hengissä pitämiseen. Ei kai kukaan köyhä odota, että asiaa hoidetaan verovaroilla. Aga tere, tere! Mä olen Mart Laari Eestimaast ja mä olen nominantina väga iluinen pääministeri kisas. Aga Tarja sanoo, et Lipposest ei ole vastustes kilvottelus. Paavo, tule heti kotiin! Minä en usko, että Turun Sanomien kolumnit pitää kirjoittaa aina Turussa. Minulla on muutama idea, joilla pärjäisit paremmin iloinen pääministeri kilpailussa. Jos sinä olisit joskus kotona, minä kertoisin sinulle villeistä nuordemarivuosistani. Kerran olin esimerkiksi koeäänestyksen koelaskijana. Erittäin hauskaksi tämä jutu tekee se, että minä en osaa laskea. Paitsi pulkkamäkiä. Ympäri vuorokautiset auki olevat amerikkalaiset kulmakaupat ovat tulossa myös Suomeen. Ensimmäinen tällainen myymälä avattiin Yhdysvalloissa Dallasissa vuonna 1927. Tero Saksman, millaisia mielikuvia yhdistelmä kulmakauppa ja Dallas sinussa herättää? Lähinnä väkivaltaisia ja verisiä mielikuvia. Ympärivuorokautinen kulmakauppahan on tuttu meille suomalaisille muun muassa amerikkalaisesta kuvasta. Yöllä tällaiseen kauppaan saapuu nuori pariskunta. Nainen on hyvänäköinen blondi ja mies muuten vain luuseri. Pariskunnan tekee mieli tiettyä keksimerkkiä. Mutta koska tällaista keksimerkkiä ei hyllytä löydy, niin mies kaivaa muovikassistaan katkaistun haulikon ja ampuu kauppiaan pään hyllylle. Alkaa väkivallan kierre. Koska ketjun keksivalikoima on niin suppea, nuori pariskunta päätyykin keksimään asiasta verenmakuun. Tällaista väkivaltaan yllyttävään kaupankäyntiäkö me Suomessa halutaan? Kyllä kannatti käydä Iranissa asti viinaostoksilla. Teheranin tax-free on niin paljon edullinen ja huivipäiseltä mummolta ei edes kysytty maihin nousu korttiin. Vihreitä linjaa tulin, vaikka viinaa on vaikka koko forssalle. Ministeri virkaan kuuluu läsnäolopakko, mutta ei kuuntelupakko. Lukaisinpa lakialoitteeni. Esitys sanan vesikauhu kielteisen merkityksen muuttamiseksi. Raivaraittiina minua loukkaa, kun sanaa vesikauhu käytetään pelottelumielessä. Lakiesitykseni pontena on sanaparin kuningas alkoholin poistaminen kielenkäytöstä kuritushuonerangaistuksen uhalla. Euroopan johtava lihansyöjä, EU-komission puheenjohtaja Romano Prodi ja tuore kasvissyöjä Ruotsin pääministeri Göran Persson ovat joutuneet napit vastakkain. Jaana Alaknaapi, sinä olet siirtynyt Harvardista Tukholmaan seuraamaan Ruotsin EU-puheenjohtajuutta. Miten Prodin ja Perssonin kiista näkyy katukuvassa?
No sen jälkeen, kun Persson ilmoitti, ettei voi syödä punaista lihaa, Brodie alkoi epäillä Ruotsin kykyä selvitä puheenjohtajaurakastaan. Pelkällä porkkanalla ei Eurooppaa laajenneta. Mm. Tutkimuksissa on myös todettu, että miespuolisten vegaanien ääni kimakoituu sitä mukaan, kun valkuais- ja proteiinivarastot ehtyvät. Näin on, ja entisestä enemmän kimittävä Persson aiheuttaa euron lopullisen romahtamisen ja saattaa muodostua jopa turvallisuuspoliittiseksi uhkaksi. Ei karvainen turkkilainen tottele hentoa untuvaa kasvavaa Perssonia. Aivan. Kiitoksia, Jaana. Punaista lihaa olisi mukava syödä ihan vain aatteen takia, mutta kun luonto ei anna periksi. Mä voin ratkaisut asiaa niin, että struutaan ketsuppia kanan päälle, niin joo on valkoinen lihakin punaista. Kaiken testauksen täytyy tuottaa jonkinmoista tulosta. Mä näkisin, että jos Suomi Gallin rahalla testaa nautoi, ja jos kaikki elukat on järjissään, niin täytyy gibin gabin vaikka Saksasta lennättää muutama hullu lehmä testaajien iloksi. Se mutti, kun oikee tärisee, että lentokoneekin tipahtaa tutkasta. Nykyisen hyvän talouskasvun aikanakin Suomi aikoo ottaa EU:lta vastaan ruoka-apua päinvastoin kuin moni muu eurooppalainen rikas maa. 2 vuotta sitten vielä hävettiin sitä, että Suomesta levisi maailmalle kuvia köyhien ruokajonoista. Iltalypsyn erikoistoimittaja Aimo Surakka, mikä on muuttunut suomalaisessa ilmapiirissä? No se, että vihdoinkin on tajuttu, että leipäjono on kansainvälisille markkinoille vahva viesti siitä, että Suomi ei hyysää köyhiään, vaan antaa tuloerojen kasvaa. Jokaista rikasta kohti täytyy olla vähintään 3000 köyhää, suosittaa valtiovarainministeriö. Täällä Aimo Surakka. Ei ne kaikki leipäjonossa seisovat köyhiä ole. Se on vaan monille paha tapa, josta pääsee eroon hypnoosilla tai purukumilla. Ja Iltalypsyssä vielä Suvi-Anne Siime säästölinjalla. Demokratian tuhlaus loppuu nyt. Sotilasliitto NATO säästölinjalla. Kyllä köyhdytetylläkin uraanilla tappaa. Jari Litmanen säästölinjalla. Tuhlaan vain maalipaikkoja. Kokoomuksen Kimmo Sasi on ehdottanut, että kansanedustajien määrää pudotettaisiin 150. Nykyiset 200 edustajaa tulevat Sasin mielestä liian kalliiksi. Kuulostaa tekosyyltä. Pirkko, mitä kokoomus todella haluaa? Hyvä kysymys, Tero. Kokoomus haluaa, että Suomessa on Iso-Britannian malliin vain 2 puoluetta, työväenpuolue ja konservatiivit. Ja kokoomus olisi toinen pääpuolue. Niinhän he toivovat, mutta tosiasiahan on, että Suomen keskusta on johtava konservatiivipuolue maassamme, joten 2-puoluejärjestelmässä keskustapuolue syö kokoomuksen. No voiko kokoomus enää tehdä mitään, että se ei täysin häviäisi puoluekartalta? Niin, ihan ainoa keino on vaatia, että kansanedustajien määrä nostettaisiin 50 nykyisestä. Näin kokoomuskin voisi saada muutaman edustajan uuteen parlamenttiin. Toki tässä tarvitaan nyt uuria ja onnistuneita vaaliliittoja. Aivan. Kiitos, Pirkko. Vasemmistolaisena valtiovarainministerinä näkisin, että 2-puoluejärjestelmä on vain välivaihe matkalla kohti täydellistä 1-puoluejärjestelmää. Se säästäisi kaikkein eniten demokratiaa. Minä näen jo otsikot silmissäni. Niinistö näytti köyhille keskisormia. Jep, jep. Kulttuuritautiluokitukseen on saatu uusi taiteilijasairaus, psoriasis eli hilsetystauti. Psoriasikselle on antanut kasvot Ville Virtanen eli Darude. Iltalypsyn kulttuuritoimittaja Diana Juva, mitä muita kulttuuritauteja nykyään suositaan? Jos artistilla ei ole omaa varmaa makua, niin aina voi turvautua klassikoihin, kuten kuppa, keuhkotauti ja krapula. Keuhkotaudin alati kiehtova alalaji on ilmarinta, jota voi käydä hoidattamassa alpeilla korkealuokkaisissa parantoloissa. Psoriasis on vaatimaton, mutta tervetullut avaus visuaalisen kulttuuritaudin genressä. Liian kauan taiteilijatautien valtavirtana ovat olleet abstraktit, burnout ja paniikkihäiriö, joita yksikään taudin kantaja ei ole pystynyt vedenpitävästi todentamaan. Todella suuret taiteilijat ovat aina poteneet Weltschmerzia, maailman tuskaa. On todella sääli, että valtion apurahasysteemi on kesyttänyt Weltschmerzin pelkäksi paniikkihäiriöksi. Voi voi. Unohdettiin ilmoittaa Hesarille, että tultiin tämmöiseen tilaisuuteen.
Eikä kännykkääkään voi pitää päällä, koska se on epäkorrektia. Auttaiskohan jälkikäteisinformaatio ja anteeksi pyyntö? Ai hurjaa. Minä en tiennyt, että Natolla menee taloudellisesti niin huonosti, että sen on täytynyt köyhdyttää uraaniakin. On se hurjaa, miten vähän sitä tietää läheistensä asioista tänä päivänä. Pariisi-Dakar-rallia on jystetty saman kaavan mukaan ties kuinka kauan. Tänä vuonna ralliin on kuitenkin saatu piristysruiske. Länsi-Saharan vapautusliike Polisaario uhkasi miinoittaa rallireitin. Sisit vetivät myöhemmin uhkauksensa takaisin, mutta yksi auto ajoi kuitenkin maamiinaa, vai mitä Iltalypsyn urheilutoimittaja Pertti Perakartio? No ajo, mutta se oli huoltoauto ja se oli eksynyt reitiltä. Mutta nämä Polisarion kaverit, nämä on tehnyt tosi ison palveluksen kansainväliselle autourheilulle. Tosi vaativat onnettomuudet on nykyään harvinaisia rallissa ja sen takia tämä miina-idea on loistava veto. Sitä paitsi Suomihan tuottaa hyvän laatusta maamiinaa ja koska niitä ei kohta enää saa laittaa lasten poljettavaksi, niin sinne vaan Jyväskylän suurajojen suoralle maamiinat jännitystä luomaan. Ja siltä varalta, että sponsorit lakkaa tukemasta, kun kaveri on jäänyt tarpeeksi monta kertaa miinaan, tarvitaan rallikansan tukea. Anna almu ajajalle! Mä tienaan enemmän kuin se Beckham, joka on naimisissa yhden Spice Girlsin kaa apua. Mä unohdin lukea Liverpool-sopimuksesta pienellä painetun, jossa varmaan sanotaan, että mun pitää ottaa kaksi Spicearia. Onkos hän nyt Mikko Gospel Kuustonen omassa persoonassaan? Ja jos on, niin sitten minä olen hurmoshenkisessä kaatumistilaisuudessa. Parasta pysyä tuolilla ja puhua ympäristöasioista viileästi. Terve, Ambrosius. Päihdetäänkö päikseen myssyjä? Ota se tää mun kipaa, niin mä otan ton sun tyttöön. Eiks niin? Joo. Nyt tarkkana aurinkorannoilla ja muualla ulkomailla. Jos näette bikiniasuisen rouvan pannumyssy päässä, niin älkää soittako poliisille. Sillä hän saattaa olla tutkakuvien ulkopuolelle tarkoituksella jättäytynyt presidentti Tarja Halonen puolisoineen. Parasta on, ettette ole huomaavinanne koko kansan presidenttiä, sillä kaikki lomat loppuvat aikanaan. Tästäkin huolimatta, hyvää illanjatkoa. Oikein hyvää. Uutisvuoto on edelleen talvilomalla ja palaa ruutuun kahden viikon kuluttua 27. tammikuuta. Me lähdemme viettämään... Iltaa. Hyvää iltaa. Suurin osa turkulaisen mallitoimiston johtajan Marjo Sjöruusin löytämistä Miss Suomi-kandidaateista kannattaa kemiläisen punamissi Suvi Miinalan aloittamaa kapinaa. Tämä tuli ilmi dramaattisesti haastattelussa, jossa missiehdokkaalta tentattiin, kuka on Suomen kulttuuriministeri ja kuka on kaunis nainen. Tyttöjen räikeät vasemmistosympatiat paljastuivat siinä, että he olisivat halunneet Vasemmistoliiton Suvianne Siimeksen jatkavan edelleen kulttuuriministerinä. Ja että radikaalimissi Suvi Miinala on kaikkein kaunein nainen. Noin. Hei, mä olen Suvianne Siimes, 37 kesäinen veroministeri Lipposen hallituksesta. Mä oon mukana tässä kisassa ihan tosissani. Jos mä voitan, niin voit autolla kerätä aterioita vähävaraisille vanhuksille ja Eino Makuselle. Kiitos. Kyllä köyhien pitää sietää rikkaita, jos minä siedän näitä köyhiä, kunhan eivät liian lähelle tuppaa. Mutta köyhillä on paha tapa parveilla suurena joukkona. Jep, jep. Iso-Britannia sallii ensimmäisenä maana maailmassa ihmisalkioiden kloonauksen.
Parlamentin ylähuoneen lordit päätivät kuitenkin, että ihmisvauva on otettava hengiltä ennen kuin se ehtii täyttää koeputkessa 2 viikkoa. Asiasta enemmän Pirkko Harrison. Tämä 2 viikon raja laitettiin ajatellen niitä hermoheikkoja ihmisiä, jotka aina uuden asian esille tullessa näkevät uhkakuvia. Nämä hysteerikot ajattelevat, että jostakin nyt kaivetaan Hitlerin ja Stalinin solukkoa ja että oikein noin urakalla aletaan kloonata pahoja poikia. Tämä ei pidä paikkaansa. Englantilaiset ovat ennen muuta monarkisteja, jotka haluavat turvata kuningashuoneen jatkuvuuden kloonaamalla kuningasperheen parhaita paloja yhteen. Prinssi Charlesilta korvat, Margaretilta viinan sietokyky, Annelta taas ratsastustaito ja Dianalta alaviistokatse. Andrewlta ja Edwardilta sofistikoitunut naismaku, kuningatar Elisabetilta äidillinen lämpö ja 100-vuotiaalta kuningatar äidiltä hattumaku ja vilkutustaito. Luonnon monimuotoisuus ei saa kärsiä ihmisten kloonaamisesta. Näinkin kehittyneitä yksilöitä kuten minä ei saisi kloonata määräänsä enempää. Jos meitä Heidi Hautaloita olisi useita kymmeniä, niin emme olisi enää erikoisia, vaan ihan tavallisia. Voi katsikulta, minä en pysty suojelemaan sinua pelkällä ruumillani, jos vaikka maamina räjähtäisi. No tuolin alla on turvallinen ensisuoja. Äläkä nosta päätäsi ennen varoihimerkkiä. Se on 2 pitkää ja 3 lyhyttä. Ja nyt tiedotus kaikille säästäväisille vakuutuksen ottajille. Te ette ole sekoamassa, vaikka menittekin sisään Sampoleoniaan ja tulitte ulos pelkästä sammosta. Rahakonsernin nimi vain muuttui teidän siellä asioidessanne. Nimenmuutoshässäkässä Björn Wahlroos keskitti myös valtaa itselleen ja uskollisille apureilleen. Iltalypsyn erikoistoimittaja Aimo Surakka, mistä Wahlroosin johtamismalli on peräisin? No se on peräisin vanhasta kunnon Moskovasta. Kun kaikki valta keskitetään itselle, niin kukaan ei uskalla arvostella johtajaa. Kohta sammossa alkaa myös rajut puhdistukset. Täällä Aimo Surakka. Levykaupoissa ensi viikolla duon alle näkyvän uusin megahitti. Vastavalitut sampokuninkaalliset vauhdittavat uuden laman tuloa räväkellä biisillään Rahasta, karsii ja unhoita. Levyn tuotto menee lyhentämättömänä duon alle näkyvälle. Suomalaiset yritysjohtajat ja talousjulkaisut ovat veteneet minut ihmisoikeustuomioistuimeen rikoksista talouselämää vastaan. Tylkeen rikokseni on se, että en ottanut taimaalomalleni mukaan talousvaltuuskuntaa. En tunnusta mitään. Ulkomaankauppaministeri Kimmo Sasi on heittäytynyt rähmälleen länteenpäin. Voidaan todeta, että Ruotsin puheenjohtajakausi on alkanut varsin hyvin. Ja se näkyy siinä, että asioita on etukäteen mietitty, niitä on perusteellisesti valmisteltu ja voimme odottaa, että paperit tulevat aina hyvissä ajoin ja ne on myöskin käännetty tarvittaville kielille. Jaana Alaknabi, miten tällainen ehkä hieman nolostuttavakin nuoleskelu on otettu Tukholmassa vastaan? Täällä ihmetellään sitä, minkä takia Suomen täytyy aina suhtautua niin nöyristellen rajanaapureihinsa. Innokkaimmat ruotsalaistoimittajat ovat kaivamassa jo Ruotsin suojelupoliisin arkistoja, josko sieltä löytyisi suomalaisten nimimerkkien tekemiä kansioita Ruotsin laivalla tapahtuneista eri sukupuolten välisistä hyttiyöpymisistä. Mm. Jaana, uskotko, että kollegasi löytävät todisteita siitä, että joku nykyisin korkeassa asemassa oleva poliitikko on raportoinut tällaisista epämääräisistä hyttyyöpymisestä Ruotsin supolle? No aivan varmasti, sillä ihminen on ihmiselle Sasi. Kiitos Jaana. Yörotoimittaja, minusta olisi pitänyt tulla eikä lääkäriä ja poliitikkoa. Silloin ikävällä 70-luvulla suomalainen kommunistimies ei saanut juoruta julkisesti. Piti mennä Saksaan asti toteuttamaan itseään. Ihanaa, että mun todelliset kykyni on saaneet julkista tunnustusta kotimaassakin. Oi Max, voi pistu. No niin, pitää pyytää Putinin poika syksyllä kylä. Päivi ei suostu enää seurustelemaan pelkkien pääministerien rouvien kanssa. Sille on
tainnut nousta päähän. Valtioneuvosto eli Sauli Niinistö on antamassa Jallikselle alias Harri Harkimolle ja Sanoma Oyn omistamalle Svelkom Oylle valtakunnallisen urheiluradioluvan. Jalliksen radio kuuluu siis omilla lätkä- ja jalkapallopaikkakunnilla. Kiireisen bisnesmiehen Jalliksen anomus on karun yksinkertainen. Sauli anna lupa, että voin tehdä raha myös radiolla. Ilmoita kännykkään ok, kun voin aloita. Ja sitten Harkimo luettelee paikkakunnat ja taajuudet, jotka hän haluaa itselleen. Tero, tämähän on aika epämuodollinen hakemus. Että... Eikä sisällöstä puhuta mitään. Eikä kannatakaan puhua, koska Sauli on jo luvannut taajuuden Jallikselle ja urheiluradion sisältö on urheilu. Lähetys alkaa, kun ottelu alkaa ja päättyy, kun ottelu päättyy ja erätauvoilla mainoksia. Miksi näitä taajuuksia laitetaan yleiseen hakuun, jos asiat on sovittu etukäteen? Koska markkinatalouden ideaan kuuluu niin sanottu vapaa kilpailu. YYA Suomessahan tällaisesta hakemisvapaudesta ei uskallettu edes uneksia. Että kaikki hakee ja Hesari saa. En minä meinaa ihan makailemaan jäädä. Alan tehdä Jalliksen radiolle ruoka-ohjelmaa. Mä saan kokkaa. Raaka-aineina minä käytän EU-ruoka-apua. Olen niin tottunut tuettuun toimintaan. Ja iltalypsyssä vielä. Korkean tason kierrätystä 1. Olli-Pekka Heinonen duunariksi tehtaaseen. Korkean tason kierrätystä 2. Esko Ahosta maitopurkki mannekiini. Korkean tason kierrätystä 3. Kimmo Sasista banaaniahtaaja. Meillä on nyt suora yhteys kulttuuritoimittaja Diana Juvaan, joka on pakomatkalla. Diana aikoo sanoa sellaisia asioita kotimaisesta elokuvasta, ettei hän ole vähän aikaan terveellistä näyttäytyä julkisuudessa. Diana, anna palaa. Mä vihaan nykyistä suomalaista renttuelokuvaa. Mua on painostettu osallistumaan suomalaisen renttuelokuvan kehumistalkoisiin. Kun mä en ole taipunut, vaikka mua uhkailleet kulttuuriministeri, kollegat ja elokuvaihmiset. Mua on haukuttu kylmäksi ja kovaksi elitistiksi, joka ei rakasta kansaa. Eli epäluotettavaa, itsetunnotonta, itsekeskeistä, haisevaa, hampaatonta suomalaismiestä. Ja mä tiedän, että sanoessani tätä mut karkotetaan suomalaisen kulttuurielämän paratiisista. Mä en saa enää koskaan kutsua Jussi Juhliin. Voi joku, mä oon oikeistolaiseksi aika rohkee. Tässä mä vaan kävelen vihamielisten tehtaan työläisten keskuudessa. Onneksi niitä on enää niin vähän, kun ne on automatisoitu pois, mut kyllä tää on silti vähän pelottavaa. Minä näen jo silmissäni lööpit. Kohuministeri Faija Rask, kyltymätön kokoustaja. Suomessa annetaan ilahduttavan usein vaikeille ja kipeillekin asioille kasvot. Omat kasvonsa ovat saaneet eturauhas, syöpäsi liikonirinnat ja hiihtoripulit. Käsikirjoittamiselle on antanut kasvonsa Kata Kärkkäinen, tennissukille Lenita Airisto ja häviämisen on kasvoittanut Esko Aho. Keskustalaiset ovatkin aloittaneet yhdessä suuren suomalaisen maitofirman kanssa maitopurkkikampanjan Yhdysvalloissa. Maitopurkissa vedotaan hävinneeseen Esko Ahoon. Tule kotiin Esko, niin puhutaan. Kaikki on anteeksi annettu ja tulet saamaan ansiosi mukaan kesäkuussa kokouksessa. Julkisuudessa liikkuu myös kasvoja, joilla ei ole mitään asiaa. Toimittajien ensisijaisena tehtävänä olisikin asioida ainakin seuraavat kasvot. Alpo Rusi, Marko Ahtisaari ja Riitta Uosukainen. Tuo on väärä väite. Minä, Alpo Rusi, tulee jäämään historiaan poliittisena ruumiina, joka antoi kasvot satojen salaliittojen uhrille. Nyt minä annan silmälaseille kasvot. Noin. Joo, mä haluaisin, että Suomen armeija olisi osa NATOa ja sotilaina olisi vain nuoria, hyvännäköisiä jätkiä, joilla olisi putzplankuniformut, tiukat pöksyt, nahkasaappaat ja lihaksikkaat yläkropat. Yli 35-vuotias mies on jo ihan löysää lihaa.
Hiihtotieteen maisteri Harri Kirvesniemi haukkuu Lahden maailmanmestaruuskisojen latupohjat. Pertti Peräkartio, onko maisteri Kirvesniemen kritiikki asiallista? Vaikka mä olen yleensä miesten puolella naisia vastaan, niin kuin kaikki kunnon urheilutoimittajat on, niin mun täytyy nyt sanoa, että Harri on hiihtänyt hakoteille. Tosi hiihtäjähän ei tarvitse latupohjaa hiihtääkseen. Tästä loistavana esimerkkinä Harrin vaimo Marja-Liisa, joka nuorena tyttönä hiihti huurteisilla oljilla, jos ei ollut tarpeeksi lunta. Ja tässä ilmenee suomalaisen hiihtourheilun tahtotila puhtaimmillaan. Harri Kirvesniemi on sen sijaan vieraantunut ruohonjuuritason hiihtokäytännöstä. Sukseen siirretään toisen eteen, oli lunta tai ei. Ja jos tämä ei maisterille kelpaa, niin menkö maisteroimaan sisätiloihin? Ei kastu tukka nimittäin, jos sattuu satamaan. Lukutaito on huippu-urheilijan pahin vihollinen. Suoritus kärsii ja jos kesken hiihtämiseen tulee yksikin ajatus päähän, silloin ei voi tehdä ehyttä hiihtoja. Sitä sitten häviää kisän ja menettää sponsorirahoja ja sitä myöten menee taloja ja tavarat. Ja voi olla, että sitä tulee otettua viinaakin. Turha se on meidän hartsuun viisaaksi haukkuu, että yhden leirillä mie näin, miten myllyllä Mikalki oli Texvillerin sisään kärrästy Paavo Haavikko runokirja, että meidän perheessä lukemishömpötys on kokonaan jäänyt, että tyttölöillekään ei ole kirjakirjeen luettu ja ne hartsun maisterikirjat ja paperit on aika päivää sitten käytetty saunasytykkeen, että kerta kaikkiaan näin. Ensimmäistä kertaa kaupassa ostoksilla. Hieno tämä valinnan vapaus. Pienipalkkaisen kassan on tultava sunnuntaamuna töihin, jos vaikka yhtäkkiä mun tekee mieli banaania. Ja täällä saa kolehtia vastaan tavaraa päinvastoin kuin kirkossa. Kirkkonen menee ennen kuin anekauppa tulee takaisin. Pitääkin ehdottaa, että perustetaan valtiojohtoinen anerahasto eli anera ja viedään se pörssiin. Loistava liikeidea tämä anekauppa. Anekaupassa ihminen saa rahalla syntejään anteeksi ja samalla lyhentää aikaansa kiirastulessa. Mutta kaikki synnit eivät suinkaan ole samanhintaisia. Ex-taistolaisilta pitää ottaa vähintään kolminkertainen hinta aneesta ja sittenkin ne joutuvat helvetin kuumimpaan kolkkaan. Sitä lämmitellään kuulemma metrisillä koivuhaloilla. Siellä on peltiset penkit eikä lainkaan ilmavaihtoa. Tästäkin huolimatta. Hyvää illan jatkoa. Oikein hyvää. Voisin kuvitella, kun sen alan pistäväni vaikka sinne penkin alle. Puolentoista tunnin kuluttua, kello 23, näemme ensimmäisen osan Paul Abbottin käsikirjoittamasta kaksiosaisesta brittitrilleristä Perhosten keräjät. Mutta sitä ennen tutustumme tämän uutisviikon tärkeimpiin tapahtumiin uutisvuodon johdolla. Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan ohjelmaa, joka lohduttaa Sauli Niinistö ja Olli-Pekka Heinosta ja Soneran johtoa sillä, että me olemme jo 3 vuotta kulkeneet kriisistä toiseen täydellisessä työnjohdollisessa sekaannuksessa. Ja edelleen samoissa merkeissä viikon uutisiin. Seuraavia presidentinvaaleja silmällä pitäen tulevia ehdokkaita on nähty Floridassa ostamassa halvalla vähän käytettyjä ääniä. Kirkko kehittää palvelutasoaan. Viikolla esiteltiin hautausmaa, joka on suunnattu vartavasten sukelluksen harrastajille. Kimi Räikkösen menestys Formula 1-testeissä on saanut myös muut formulatalit etsimään uusia kykyjä yhä nuoremmista ikäluokista. Rovaniemen Pentti Tiusasen Jari Tervon kumppanina on poliisin poika, mies, joka tappaa sekä talossa että puutarhassa, näyttelijä Kai Raid-Lehtinen. Tervetuloa. Kiitos.
Kuulemma monen naisen suosikki. Kyllä. Karjaan eteen. Niinpä. Tai mitä Jari siihen sanot? Niin, hyvä, että joku on. Karjaan eteen Tommy Tabermanin värähtelytasoa mittaa lääkärikirjailija Rauni-Leena Luukanen-Kilde. Tervetuloa. Ja... Nano. Sitten töihin. Me kysymme, mitkä viikon uutisarvoitukset ovat kätkettyinä seuraaviin kuvakollaaseihin. Ensimmäinen menee Järille ja Kaille, eli Raidille. Raidille. Jaha, helsinkiläisessä Tiger-yökerrossa meno. Jaha, siinä Lennikalle vippassi tarkastetaan. Sillä pääsee takahuoneeseen, jossa on meno sitten riemu kaimillaan. Mies porukalla on siinä näköjään tanssit. Niin. Kaskun osui sinun silmään. Etsin sinua sieltä. Mitä tekin hip-hopista tiedätte? Niin, vaikka tämä vaikutti Tiger-yökerholta, niin tämä nyt ehkä kuitenkin oli Yhdysvaltain presidentin virkaan astumista kuvaava pieni hupailma. George Walker Bush nousi valtaan, ja koska hän on ollut aiemmin Johnny Walker Bush, mutta nyt hän on George Walker Bush. Ja koska hän on George Bushin pojista tyhmi, niin hänestä hän ei saa tietenkään minkäännäköistä poliittista uutista, niin tarkkailijat kiinnittivät huomion näissä virkaanastujaisissa hänen tanssiinsa, koska hän tanssi susien yhteensä, kanssa. Tanssii susien kanssa. Hänen vaimonsa nimi on Susien, ja hän tanssii susien kanssa. Mutta tässä on siis minua kiinnitti sellainen asia huomiota, että kun hänhän oli niin kuin tanssiessaan kuoria tyttäreltään vahingossa puolipukua pois. Ja sitten kun on kerrottu, että on... Se oli hieman kuten Jallis Linnassa. Niin, siis kun on kerrottu, että niin, puoli Bush on absolutisti, jopa siihen tiukkuuteen asti, että hän maistattaa ruokansa, ettei siinä nyt ruoassakaan sattuisi ole mitään alkoholia, niin minusta tämä on kyllä hieman niin kuin epäuskottavaa, kun katselee, että niin presidentti kyllä tanssii kuin suomalainen metsuri päissään. Mutta se ei kuitenkaan enää ole se Rovaniemelläkin tunnettu 4 promillen tanssi, vaan nyt hän tanssii täysin selvinpäin kuitenkin. Niin. Näin väitetään. 4 tuulen promille. Mutta tästä oli kyse. Oikein. Niin, tässä todellakin viitattiin Yhdysvaltain presidentinvaalien loppunäytökseen, jossa George W. Bush pääsi kuukausien sotkun jälkeen vannomaan virkavalansa. Bush lupasi tuoda Valkoiseen taloon Texasin tyylin. Niinpä hän heti ensimmäisenä työpäivänään heräsi 5:30, luki Raamattua ja myöhästyi virkaanastujaisistaan. Illalla hän piipahti 9 juhlatilaisuudessa, joissa hän tanssi keskimäärin 48 sekuntia juhlaa kohden. Siinä ajassa ei tavallinen ihminen edes ehtisi vetää bootsia jalkaan, setsonia päähän eikä järjestäytyä rivitanssia varten. Bushille tämä ei tuottanut ongelmia. Pidän yksinkertaisista asioista. Niin, näin siis George W. Bush, tai epämuodollisemmin George Bush tyhmempi. Jos hän tarkoitti niin itseään. Eikö, kyllä tämä oli niin hänen vaimonsa kommentti. Tavallista yksinkertaisemmiksi osoittautuivat myös Valkoisen talon tietokoneet, joiden näppäimistöistä olivat rakennuksen jättäneet Bill Clintonin avustajat viime töikseen irrottaneet W-kirjaimia. Uutisuuden saimien tietojen mukaan tämä käytännön pila sai kuitenkin lukihäiriöstään tunnetun George W. Bushin ainoastaan innostuneeksi. Hän ilmoitti avustajilleen, että näppäimistöistä on poistettava myös abortin mieleen tuova kirjain A, Bill Clintonin mieleen tuovat kirjaimet B ja C, sekä demokraatit mieleen tuova kirjain D. Kirjaimista E Bush ei keksinyt mitään negatiivista, ja F-kirjainta hän luuli rapautuneeksi E:ksi. Seuraava vihje menee Tommille ja Rauni-Leenalle. Jaha, suomalaiset luontokuvaajat ovat etsimässä studiossa valkoselkätikkaa. Sieltä se löytyykin. Ai, se oli sellainen. Mutta ikävä kyllä, se ei olekaan täytetty, jota he eivät saaneet kuvaa. Eihän se ollut tikka, sehän oli pöllö. Se oli valtavan kokoinen valkoselkätikka.
Mutta ehkä tämä ei kuitenkaan ole luontouutinen, vai mitäs kuvittelisit? Ei, sehän on selvästi mainos-TVn pöllö. Niin tässähän oli, mainos-TV teki historiaa, jolla voi olla laajat seuraukset työmarkkinoilla tässä viikolla, kun mainos-TVssä tehtiin irtisanomisia, niin se oli sillä tavalla positiivinen uutinen, että se ei koskenut yhtäkään ihmistä, koska mainos-TVssä irtisanottiin pelkästään 150 ihmistyövuotta. Se oli ihmiskasvoista irtisanomista. Niin, että se ei koskenut työntekijöitä, vaan pelkästään vuosia. Että se oli loistava uutinen. Tämä varmaan leviää kulovalkean tavalla niin kuin työmarkkinoilla, tämä pelkkien vuosien irtisanominen. Mutta tämä on niin sanottua vastuullista. Se on erittäin vastuullista. Meitä ei voi koskaan erottaa, malleet, koska niin. Me ei ole saatu vieläkään kasaan yhtään ihmistyövuotta. Ei. Mutta niin. Pyydetään Norjasta apua. Hehän ovat tarjoutuneet jopa sairaaloihinkin leikkauttamaan itsensä, niin kyllähän muutama toimittajakin voidaan saada hoitamaan. Osa on jopa terveitä ihmisiä. Norjalaiset toimittajat vois käväistä täällä studiossa sanomassa akkurat. Mua on ihmetyttänyt tässä mainos-TVn kuviossa se, että niin kun MTV pyrkii tehostamaan toimintaansa ja potkii pois sitten ohjelmien tekijöitä, eikö heidän, kun heidät tunnetaan kuitenkin Tango, Formulakisa ja Miss Suomi-kanavana, niin kannattaisi yhdistellä näitä asioita, että jos Häkkinen opettelee laulaan Satumaan ja Kim Räikkönen kasvattaa tissit, niin siis ja osallistuja sillä tavalla voisi niin kuin Maikkarakin pärjätä tässä koventuvassa mediamaailmassa. Sähän haluat olla ilkeä. Ei ollenkaan. Mä luulen, että MTV uskalla enää lähettää formuloita, kun on käynyt ilmi, että Kimi Räikkönen on entinen pikkupioneeri. Eikö totta vai? Kyllä. Mutta niin on Linus Torvaldskin. He ovat pelastaneet Suomen. Entäs sinä? Hän ei ole pelastanut Suomea. Pioneerista en tiedä, mutta en edes pikkupioneerista, mutta Suomea hän ei ainakaan ole pelastanut. Mutta olette oikeassa tämän uutisen suhteen. Tämä kutsutaan pehmeäksi laskeutumiseksi. Siltä näyttää. Niin hetken me luultiin, kun siinä oli se pöllö, että tämä viittaa kyllä neloskan. Niin, tässä viitattiin siis MTV3:n johdon ilmoitukseen irtisanoa neljännes henkilöstöstään. Asiasta kuultuaan yhtiön työläiset marssivat hotelli Pasilan baarin sijasta ravintola Paasisaliin, jossa tunteiden hieman asetuttu MTV:n uutistoimittajat asettivat jo ilmoituksen oikeisiin mittasuhteisiin. Kyllä se oli todellinen järkytys. Siitä ei ohi mene kuin Estonian uppoaminen ja Venäjän vuoden 1991 vallankaappausyritys. Eikä siitä ole oikein loppukevennykseksikään. Kyllä se varmaan, siis mä lueskelin tuossa Washington Postia, New York Timesia ja Le Mondea, ja siellä oli sama arvotus ollut Venäjän vallankaappausyrityksessä ja tässä MTVn tilanteessa. MTVn johdon ei kuitenkaan tarvitse olla tilanteesta huolissaan. Lakon vuoksi lähettämättä jääneiden uutisten sijaan ruudussa nähty tekstiplanssi keräsi Finpanelin mittareiden mukaan peräti 350,000 katsojaa. Kustannuspaineiden ja DigiTVn haasteiden parissa tuskaileville kanaville tämä tieto tuli helpotuksena. Uutisvuodon saamien tietojen mukaan Yleisradion johdossa suunnitellaankin kalliiksi tulevan uutisvuodon korvaamista ruututekstillä. Niin tällaisia uutisia on kuultu siis. Annankin nyt kilpailijoille tehtäväksi tämän ohjelman korvaavan ruututekstin suunnittelemisen. Nyman erotettu. Ohjelma tuli halvemmaksi. Tässä niin sanotut planssit ja sitten saatte vielä kättä pitempää, eli tussit. Siinä järjestyksessä, kun valmistutte, niin saatte vilautella. Kiitoksia. Siis näitä planssia. Tommi näyttää olevan valmis. On täälläkin jo. Aha, Ride, hurraa, niinpä. Näetkö tuon luukun tuossa tuolin joo. alla? Lähtemäkin. Se oli ihan tarkoituksesta. Näytä kameralle. Noin. Toive uusinta uutisinta toivoa. Tommi, ole vaiti tai riisuun housuni.
Rauni-Leena kirjoittaa e-posta. Niin se onkin automaattikirjoitus. Näytä, Rauni-Leena. Uutisvuoto lopetettu tiedustelupalvelun määräyksestä kansalliselle turvallisuudelle vaarallisena. Surumarssia. Mm-hmm. No, loistava. Se olisi kieltämättä dramaattisin näistä kaikista. Ja ainoa, jos se oli todellisuuspohja, niin muut olivat enemmän tällaisia huumorin tuotteita. Niin, pistetilanne tässä vaiheessa erittäin kutkuttavat 4-4. Tästä tuskin enää kutkuun tuu. Seuraavaksi kysymme, ovatko väitteemme faktaa vai fiktiota. Ensimmäinen arvoitus menee Jarille ja Kaille. Filippiinien presidentti Joseph Estrada syöstiin vallasta Nokian kännykällä. Mm-hmm. Just. Nyt saadaan semmoinen epävarma vastaus, koska aikoinaan... Saanko vastata? Aikoinaan... edes epävarmasti. Aikoinaan, kun Kaitsun anoppi kysyi tyttäreltään, että no, kosiko se Kai, niin hän vastasi, että Kai se. Hyvä, nyt itse vastaukseen. vaikka sitten epävarmasti. Mutta vaikka epävarmasti. Tässä on kysymys siis, mä kiinnitin huomion tähän Philip Joseph Estrada, joka on myöskin, ja painoarvo sanolla, kuuluisa näyttelijä. Ja tämän jälkeen mulla meninkin harhautu ajatus ihan täysin. Mä jäin vaan miettimään, mitä sille on voinut tapahtua, kun se on kerran kuuluisa näyttelijä. Filippiinien Raide. No joka tapauksessa siis kännykällä, Nokian kännykällä, sehän aiheuttaa meille hyvinkin tuskallisia hetkiä nämä kännykät, että siinä mielessä se voi olla. Kuinka niin tuskallisia? No kun se soi ehkä hiukan väärää aikaa tai... Osa niistä soi. Joo. Osa niistä soi, jos jättää päälle. Niin tässä ohjelmassa juuri sinun paikallasi kännykkää on ainoastaan soinut ja muutaman kerran. Oliko tässä ketään? Ei. Siinäpä se kummallinen seikka. Se Rauni-Leenan paikka. Joka tapauksessa siis Nokian kännykällä se olisi hyvinkin mahdollista, niin, että näin on tapahtunut. Mutta sen jälkeen mua jäi kiinnostamaan, että jos se on edesauttanut sitä tapahtumaa, niin mikä on mahtanut olla liittymä, kun on soitettu? Kuka on sponsoroinut tätä tapahtumaa? Niin. Pitäisikö nyt tietää sitten nämä Filippiinin paikalliset ei operaattorit? Tarvi, ei tarvii. Älä tuskastua. Joten kuitenkin näiden sekavien, kuten jo sanoitkin, aparoivien. Ei se mitään. Kyllä meillä on kuule tässä. Ja, niin annetaan arvaukselle sen verran tilaa ja sanotaan, että tämä on... Kunhan ehdit ennen Fraseria. Tämä on, jos se sattuisi olemaan niin hienoa mainosarvoa Nokialle, niin se on fakta. Loistava vasta. Ei. Etukäteen siinä. Voit eri samalla myös luovuttaa ystävällesi pisteet. No niin. Se on, no se on niin. 2 pistettä. Hieno. Kun muutenkin varastit minulta tämän niin kommentti. Mutta väite on siis faktaa, kuten Jarilta jo kuulitte. Nokia kännykkä... Minulta! Niin siis sinä... Hän saa vastata täällä ihan tarpeeksi. Sinä annoit vastauksen, mutta... Niin, kai sinä annoit itse asiassa vastauksen, mutta Jari vahvisti sen olevan siis faktaa. Sitä tarkoitin. Niinkö minä tein? Vallankaappauksesta puheen ollen, niin mutta Nokian kännykät olivat ratkaisevassa osassa Filippiineillä tapahtuneessa vallanvaihdossa. Entisen presidentin korruptiosta syytetyn Joseph Estradan vastustajat kutsuivat ihmisiä mielenosoituksiin Nokian kännyköillä lähetetyillä selkeillä tekstiviesteillä. Nokia connecting people, disconnecting presidents. Uutisvuoden tutkiva ryhmä sai eilisen Venla-galan jälkeen tekstiviestin, jonka koodia ei kuitenkaan vielä ole onnistuttu avaamaan. Viesti on tämän näköinen. Ha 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 ha
osaako kukaan tulkita? No hetkinen, siis tää ei ainakaan ole valkoisesta talosta, koska se on tuplaveilu. Jotenkin tuttu nimi, se herättää jonkinnäköisiä jotain asioita. Mutta seuraava väite menee Tommille ja Rauni-Leenalle. Presidentti Mauno Koivisto kertoo keväällä, mikä on Venäjän idea. Koivistohan on tunnetusti semmoinen hitaanpuolinen mies, joka on aina tullut siinä junassa, jota kutsutaan jälkijunaksi. Aivan, ja hän ei kertonut minkä vuoden keväällä. Ei. Se on kuitenkin vähemmän huono asia kuin... Koska Suomessa esimerkiksi Niinistö ja kumppanit on huomanneet, että Venäjän idea on aivan loistava idea. Se on, Venäjän idea on se, että kun köyhät köyhtyy kylliksi, niin rikkaat rikastuu kylliksi. Se on loistava yhtälö, joka tekee kaikki onnelliseksi, koska rikkaat voi olla katkeria rauhassa ja köyhät rikkaat voi kadehtia. Rikkaat voi olla katkeria? Siitä, että ne ei ole vielä rikkaampia. Älä puutu, anna hänen munata itsensä täynnä. Tommi, täällä näkyy noin hieman, miten se sanoisi näin kevään ensimmäisen nauhoituksen kunniaksi noin yhteiskuntakriittisellä tuulella. Tai häijyllä hatulla, kuten niin, Pohjanmaalla niin, Peter, Peter, tiedän, että siellä Boulevardin eteläpuolella ei tiedetä, että yhteiskunta on olemassa. Mikä yhteiskunta? Niin, juuri. Tämä on faktaa, koska Onko joku uusi baari tai jotain sellaista? Trendibaari. Se on se paikka, missä on niitä köyhiäkin. Jumalan ruoska. Eiköhän Koivisto ole julkaisemassa tässä piakkoin keväällä kirjan, jossa hän kertoo, mikä on Venäjän idea. Mm. Koska Venäjä niin odottaa, että Koivisto kertoo heille, mikä heidän idea on. Koska eivät itse sitä tiedä. Eivät itse sitä tiedä. Joten silloin tämä on fakta. Aivan oikein. Kuule, Karjalohjan mies, kuka tässä munas nyt itse? En ainakaan minä, minähän annoin sinulle taputuksen. Niin, väite on siis faktaa. Presidentti Mauno Koivisto julkaisee keväällä kirjan nimeltä Venäjän idea, joka on kustantajan mukaan lyhyt johdatus Venäjän 1000-vuotiseen historiaan. Koivisto on päässyt pitkälle, sillä hän aloitti alan opinnot runsas puoli vuosisataa sitten kenttätutkimuksella kaukopartiomiehenä. Haasteena Venäjän idean selittämisestä ei mene ohi kuin Estonian uppoaminen ja Venäjän vuoden 1991 vallankaappausyritys. Koska uutisvuoto ei kykene näistä kahdesta edistämään kumpaakaan, ainakaan näin lyhyellä varoitusajalla, ja joukkueiden tehtäväksi nyt auttaa Koivistoa ja selittää katsojille Venäjän idea. Näillä tavaroilla, näiden korien sisällöllä. Joo. Olkaa hyvä. No niin. Ja Jarin joukkue voi aloittaa. Tämä on abstrakti käsite jo siitä, aivan, että tämä on venäläinen, niin tämä olisi tyhjä kori. Okei, siinä se symboli tuli jo. Aivan. Tässä on länsimainen nainen, länsimainen mies, länsimainen tuoli, länsimainen kirahvi, länsimainen televisio, auto ja sienikori. Länsimainen jotain. Länsimainen kännykkä, kosken korvaili länsimaista viinaa. Antakaa nää mulle. Tämä on Venäjän idea, mutta veli Kaitsu jatkaa vielä. Veli Kai ottaa täältä havainnollistaakseen tämän pienoisnäytelmän. Herra, oliko tämä B? Kyllä. Herra B, joka nostaa siis kädet pystyyn, koska tämä uhkaa aseella. Mm. Ja sen jälkeen hän laskee ne alas ja sanoi, että et ottanut huomioon, olemme Venäjälle, tuo ase ei toimi. Se oli fantastinen. Tommi ja Rauni-Leena. No me aloitte ensin, meidän on pitkän filosofisen podiskion jälkeen tultava kumpi siihen tulokseen, että että Venäjä... Tämä viittaa myös hieman siihen, kun tavallaan sanotaan, että omistaja ja koira ovat toistensa läheisiä tässä tapauksessa. Ah,
Anteeksi. Tommi, jatka ihmeessä. Että vaikka meillä on pitkä kevät edessä vielä. Hammashuolto on tunnetusti Venäjällä rapautuneessa tilassa, niin Venäjä silti ei ole peikko. Sen jälkeen me otamme matkalaukun kunnon pullon viinaa tai monta pulloa viinaa ja sitten me matkustamme sinne tietenkin otamme junavaunun, matkustamme Pietariin, jossa meitä odottaa Veruska, Venäjän tyttö, joka on toisin kuin Suomen tytöt, on aina iloinen ja antelias. Ja kaikin lisäksi alaikäinen. Totta kai. Tytöt ovat ainoa tuore tavara, mitä siellä saa. No niin, ja sitten, mutta meillä sitten iloinen Venäjän vartiomies, ikuisen Venäjän suuri kasakka, kulkee kaiken takana ja ottaa Veruskakin kädestä ruplat pois tai dollarit heti kättelyssä. Mutta Rauni-Leena ratkaisee kaiken sen jälkeen ylimaallisella tavalla. Tuo on Venäjän arvoitus, jota edes UFOjen signaaleilla saada, UFO-väen signaaleilla saada kunnon asentoon. Tuo on Venäjän kuutio nimeltään. Tämä on Rubikin kuutio. Ei, kun tämä on Venäjän kuutio. Ja sitä ei pystytä ratkaisemaan. Ei edes Maunu Koivisto. Ei varmasti pysty. Ja sitten me hyppäämme takaisin iloisina Veruskan jättää ja pullot heittää junaa ja tulemme tyhjän kapsäkin tanssa onnellisena kotiin muistelemaan hienoa matkaa. Se on Venäjän. Ei saa unohtaa jälkitarkastusta. Voi olla, että pelkästään muistot ei kirvele. Tässä kyllä kevään kunniaksi niin Salomon-mainen olo, että pakko antaa molemmille joukkueille 2 pistettä. Mm-hmm. Pidin kaikista näistä novellinäytelmistä selittääkseen Venäjän idean Koivistoa auttaen. Niin. Pistetilanne tässä vaiheessa Tommin joukko on siirtynyt johtoon 10-8. Mm-hmm. Kyllä me tästä vielä noin. Enkä mä tullut Karjalohjalta asti turhaan. Oletko muuten aukujan oikein kotoisin Karjalohjalla? En ole, mä en ole mistään kotoisin. Mutta niin saamattoman näköinen. Että niin sanonut aamulla, että sä katsoit itseäsi peilistä aamulla, sanoit, että sä olit niin saamattoman näköinen. Niin, se johtui siitä, että hän mainosti sitä, että hän ei ole juonut. Ja hän on silti niin krapulaisen näköinen. Niin. Mä sanoin, että siinä on yhtälö siihen, että minä olen aamulla saanut. Ja on silti niin saamattoman näköinen. Seinä on vaaransa, kun tilaa näyttelijä. Vaaransa, jos niille kirjoittaa juttuja. Joo, aivan. Koska joukossamme on maapallon ulkopuolisen elämän asiantuntija, enkä nyt tarkoita Tommia tai Järjä, vaan Rauni-Leenaa. Siirrymme hetkeksi politiikkaan. Joukkueiden tehtävänä on nyt paljastaa, ketkä Arkadianmäellä istuvista kansanedustajista tai virkamieskunnasta voisivat olla ihmiskehoon naamioituneita humanoideja, ja mikä näiden tehtävänä maan päällä on. Sopivia kandidaattejahan luulisi löytyvän. Jari aloittaa. Niin, sillähän on yksi ilmeinen ja paljastunut tyyppi, humanoidi, joka käyttää itsestään nimeä Pentti W. Tiusanen. Hän on alun perin kotoisin taisteluplaneetta Trabantilta. Hän on... Mä olin jo unohtanut niistä yhteisistä filmaushetkistä, että aina 5 sekunnin kuluttua siitä, kun kaikki muut ovat jo lopettaneet, kun alkaa kuulua siis semmonen separaattori, joka on... Siihen asti mä haen sitä ilmaa sisään. Joo, aivan. Hyvä on. Taisteluplaneetta Trabantilta on sädetetty tänne tämä yksi tohtori. Ja hänen tehtävänsä on tietysti liittää Suomi
taistelu, planeetta Trabant. Mutta sen verran haluan tässä pieni arvoitus. Hän on humanoidi toisin kuin toi Suti Aittoniemi, joka valmistaa itse sahtia. Hän on humaloidi. Mutta Tiusasta puheen pieni arvoitus teille tässä tähän väliin. Tiusanhan voi ei, miksi, ne on aina vaikea. Ne on virallisesti Kotkasta kotoisin ja voit saada lisäpisteen. Oli aikoinaan sellainen poliittinen aloite, että Kotka ja Hamina yhdistettäisiin. Voi hyvä. Nehän ovat kovia kilpailuita keskenään. Eikö se ollut Kotka, Hamina ja Seinäjoki? Ei sitä en ole kuullut, mutta mikä tämän kaupungin uusi nimi olisi ollut, siis jos Kotka ja Hamina yhdistettäisiin? No? Se oli Gotham City. Mutta onko lisää? Onko teillä lisää näitä? Eikö? Tämän hyvän vitsin jälkeen, onko lisää humanoidikandidaatteja? Tälle linjalle. Tämän hyvän vitsin jälkeen. Itse kertoo 3 vuoteen ensimmäisen vitsin, jonka se on löytänyt vanhasta pahkasiasta. Pitää sitä yrittää. Et kuitenkaan näyttänyt poikki. Niin, osoittaa vaan, että se on aika positiivista, että innostuu omista tekemisistä. Se on hyvin sulosta musta. Lutusta. Mutta kandidaatteja lisää. Ei, kyllä me tyydytään tähän näin. Myös Raid. Sitten tietysti niin, siis sitä pidettiin aikoinaan, että ne molemmat täytyy olla joltain planeetalta, ei maapallolta, toi Pekkarinen ja Lipponen. Että aina kun toinen nousi ylös, niin toisella alkoi otsasuoni sykkiä eduskunnassa. Mutta ne paljastui, että ne on vaan poliitikkoja. Niin. Jatkakaa, Rauni Leino ja Tomi. Meidän mielestä me ollaan pitkään, kun ollaan tässä niin kuin tällaisella... Monen mielestä liian me ollaan koko värähtelytasolla käyty tätä neuvottelua ihan niin, sillä aikaa, kun ne on pölissä. Että, ja kai Raidin separaattori, joka luultavasti on merkkiä Alfa Laval, jos oikein kuulee. Pitänyt turvallista metakkaansa. Tuolla pääsen. Me ollaan tällä sädetasolla tässä keskustelussa. Osmo Soininvaara on tässä niin kuin koko ajan tullut niin kuin tällaisena niin kuin visiona. Se johtuu siitä tietenkin, että hän on aivan liian älykäs eduskuntaan. Ja se on merkki siitä, että hän ei ole tästä maailmasta. Hän on jostain muusta maailmasta. Eikö niin? Kyllä. Vai, ei? Ja sitten Soininvaarahan on sormet. Eikö sillä ole? Miten sä nyt? Voitko näyttää, Tommi? Anteeksi. Voitko näyttää vielä kerran? Mitä nämä sormet? Mutta tehän unohdatte yhden täysin oleellisen tuntomerkin tosta. Se Soininvaarahan on pieni vihreä mies. Me ei ehditty niin pitkälle vielä. Kun... Siinä on vielä toinen asia, että ennen kuin me määritellään, mikä on humanoidi, niin sitähän pitää lähteä. Sen jälkeen meidän pitää määritellä, mikä on ihminen. No niin, mutta kerro ihmisestä. Mehän ollaan elektromagneettisia kenttiä joka ikinen, ja meidän ruumiimme on lähinnä vettä. Niin. Ja humanoidit on myöskin elektromagneettisia. Mutta viikonloppuisin vähemmän vettä. Ei. Iso osa ihmisistä. Ei. Viikonloppuisin on humalainen elektromagneettinen kenttä. Toinen asia, millä sä tunnistat humanoidin. Hetkinen, lainat, siis Tervo tässä aikaisemmin. Eli arkiviikolla humanoidi, viikonloppuna humaloidi. Esimerkiksi. Mutta humanoidi... Se värähtelee se kenttä vähän enemmän sitten. Humanoidi... 3 promillen edestä. Twistin tahtiin tai niin, okei. Okay. Humanoidinhän sä tunnet muun muassa silmistä, sen värähtelytasosta. Ja siitä, voiko se että nähdä? Sillä on täysin... Kyllä. Voinko minä nähdä jos... sen? Sä oot suspekti, sanotaanko näin. Mutta joka tapauksessa... Niin... Se johtuu siitä, että hän on ollut silmät ristissä. Telepaattiset kyvythän on sellaiset. Mutta nykyisin mind control-systeemeillä voidaan jo esittää kenelle tahansa telepaattisia kysymyksiä, vetää sun aivojen värähtelytason signaaleilla tietokoneen ruutuun ja tietää, mitä sä ajattelet. Ajattelepas. Ja mitä sä unelmoit? Hetkinen. Ja. Hei, tää on ihan pimeä. Ei, täällä näkyy. Tää on pimeä. Ei, täällä näkyy. Taas Peter ajattelee sitä yhtä.
Mut mulla on housut jalassa. Humanoidit ei ajattele sitä yhtä, koska nämä pienet harmaat, niillä ei ole sukupuolielimiä. Mut sä väitit kerran mulle, että no, täällä on humanoideja, jotka on lisääntymässä, jotka luovat rakkaussuhteita, ovat fyysisesti tekemisissä ikään kuin ihmisten kanssa, jotta maan päälle saataisiin lisää humanoideja. Pitääkö paikkaa? Sä oot käsittänyt väärin. Periaatteessa... Ehkä mä halusin käsittää. Kyllä, näin on. Koska mä oon tavannut naisia, jotka on ihan ufoja. Mä oon tavannut miehiä, jotka on superufoja. Mutta 10 000 taalan kysymys, on kukaan meistä humanoidi? Sä olit nyt epäilyksen alainen. Mutta se pelkkä suspekti, ei ollut todistettu vielä. Ei kyllä näy ainakaan, ellei tuo Tommi sitten olisi. Voitko perustella hieman sitä, että mikä, paitsi nuo lasit, onko mitään muuta sellaista? Nämä on tyypilliset humanoidilasit. Tommi, värähtelytaso kato, ja jos sitten otetaan tämä pois, niin siellä voi paljastua ihan kaljoa. Niin, näköjään tukka on värähtelyt aika paljon. Ja nyt on käynyt totta kai niin, koska tämä on ensimmäinen lähetys, ja mikään ei mene kuten pitäisi, että tilanne on tasainen ja ei ole enää tehtäviä. Ja miten tämä nyt ratkaistaan? Ei ole mitään tehtävää. No onks, niin. No onks kellään kolikkoa? Jari, älä kaivasta samaa, milloin molemmin puolin samalla. Ei se tarvitse olla sama, kun mä vaan täällä itekseni heitä enkä näytä teille. Mutta te ette tiedä palkintoja, joten kumpi teistä haluaisi voittaa? Mitä te olette? Okei, Tommi joukku on voittanut. Selvä, kiitos. Pisteen 12-12. Oi, loistavaa. Hienoa. Se oli aika tiukka kisa. Oh. Niin, sä ihan päättelit sen siitä, että pisteet meni tasaan. No, se on helppo siitä päätellä. No. Se on aika yleinen tapa päätellä sitä. Voittajille annamme tänään palkinnoksi tietokonenäppäimistöt, joista puuttuvat W-kirjaimet. Ja häviäjät saavat tyytyä näppäimistöihin, joista on poistettu kaikki muut, paitsi W-kirjaimet. Olen fyysisesti hyvin hämmästynyt. No niin, ja nyt romaania kirjoittaa. Se on muuten toistapäin jämmästä. Voi olla, että sivulla 4 alkaa puuduttaa. Mutta toisaalta Tommi ja Raunlien, jos kirjoitatte niin, romaanin suomeksi, niin siinä tuskin hirveästi W:tä edes tarvittaisi. Ei, mä ajattelin kirjoittaa myös seuraavaksi semmoisen vähän siistin kirjan, ettei W:tä ylempääsäkään. Yhdysvaltain laivasto joutui viime torstaina pulaan hernekeittopäivän johdosta. Hyvää illanjatkoa. Kuluttua siis kello 22.05 avaa ovensa jälleen hotelli Sointu, jossa esiintyy äsken nähty mielenkiintoinen duettopari Viki Rosti ja Ilkka Heiskanen. Mutta nyt on iltalypsyn huumorituokion aika. Iltaa. Hyvää iltaa. Vaatteet on mun aatteet, perusteli koko kansan presidentti Tarja Halonen sitä, miksi hän meni muotimessuille eikä Mannerheimin haudalle. Puolustusvoimain komentaja Gustav Hägglund puolestaan perusteli poisjäätien sillä, että Mannerheimin garderoobi oli hänelle ennestään tuttu. Armeijassahan muoti vaihtuu niin hitaasti. Armeija toivoo, että puolustusvoimain ylipäällikkö Halonen sai muotimessuilta sellaisia vinkkejä, joilla armeijan harmaisiin saataisiin vähän enemmän väriä. Armeijankin asusteiden pitäisi viestiä, millä asialla ollaan, että ollaanko taluttamassa vai potkimassa mummoa. Ei Mekko Pentie mikään uusi asia ole. Sillä on jo vuosikaudet ollut pitkä Marimekon viirullinen yöpaita, mutta minä olin sanonut, että se päivä isä minä ulos.
En tiedä, on niin hyvänäköiset säädet, että sille sopisi lyhyempikin kietaisumalvi. Ralliautoilija, europarlamentaarikko Ari Vatasen verta ei haluta ottaa vastaan Suomen veripalvelussa. Vatasen veren epäillään olevan saastunutta. Hän on asunut Isossa-Britanniassa 6 kuukautta aikana, jolloin saarivaltiossa on paahtopaistina saatettu tarjota hullua lehmää. Kyllä minä nyt, Tero, pikkusen loukkaannun omaani ja Vatasen veren puolesta. No minä väitän sitten, että kaikkien sellaisten suomalaisten veri on täynnä radioaktiivisuutta, jotka ovat syöneet poronkäristystä. No, poronkäristys on sentään gurmea ruoka päinvastoin kuin teidän sanomalehteen kääräistyt haaleat kalaperunanne. Fish and chips -annoksessa peruna on sentään palasena, ei kälimaisena muusina huonohampaisille poronpurijoille. Media on paisutellut Vatasen veriongelmaa EU-parlamentista päin katsottuna. Muu osa Vatasta on vielä suurempi ongelma Euroopan liittovaltioitumisessa. On peräisin sekä kansanedustajan että presidentin valta. Miehen olisi millään uskonut, että hyö taas halusivat miut tasavallan toiseksi tärkeimmäksi ihmiseksi heti presidentin jälkeen. Mut jos joku asioisi tietämätön ulkoavarue oli jo katsois nyt miun tukkaa ja mekkoni, hää kyllä sanois, että sie, eli mie, on se tärkein. On jälleen se aika vuodesta, jolloin Martti Ahtisaarelle aletaan puuhastella Nobelin rauhanpalkintoa. Tänä vuonna ehdotusvuoro lankesi maa- ja metsätalousministeri Kalevi Hemilälle. Asiasta enemmän Tero Saksman. Toivottavasti tässä Hemilän täyttämässä tukiaiskaavakkeessa ei puhuta sanaakaan rauhasta, vaan pelkästään rahasta. Rauha tuo mieleen pahamaineisen 70-luvun. Rauhan marssit ja kehitysmaat, joille piti lapata käsittämättömiä määriä rahaa. Viime vuonna Nobelin rahapalkinto ei olisi tullut Ahtisaarelle niin tarpeeseen kuin nyt. Häneltähän ovat optiot sulanneet alta ruotsalaisen kännykkäfirman takia. Joten maksakoon ruotsalaiset sen, minkä ovat häneltä anastaneet? Minä nautin peruspalveluministeri hammasta niin paljon, etten halua, että Eva Biaudet tulee takaisin ja vie minulta viran. Minä säädän äkkiä lain, joka määrää pienten lasten äidit olemaan kotona vähintään 5 vuotta. On se kauheeta, että keskustapuolueella ei ole minkäänlaista aatepohjaa. Ne ajattelee vaan rahaa. Minun pitää yksi edustaa politiikassa idealismia ja hyvyyttä. Minä olen köyhiä ja vähäosaisten ainoa puolustaja. Suomalainen liikemies, rakennusmestari Lars Gyllstedt, on tehnyt Ruotsin historian suurimman konkurssin. Larsin konkurssin mittavuudesta kertoo jotakin se, että sitä on setvitty ja laskettu viimeiset 8 vuotta. Jaana, miten suomalaissyntyisen Larsin jättikonkurssi on otettu Ruotsissa vastaan? Bravo, huudoin. Larsia pidetään liikemaailman Arja Saijonmaana. Molemmat tekevät näkyvää uraa täällä Ruotsissa ja molemmissa on rosoista alkuvoimaisuutta, joka täysin puuttuu ruotsalaisista. Mikä tässä kohukonkurssissa on eniten kiehtonut ruotsalaisia, Jaana? Ilman muuta se, että konkurssiin meni suuri kiinteistöfirma. Pelkästään romahtavan rakennusfirman ryminä on sitä luokkaa, että moni ei kuule sitä pikkuruista pihinää, joka syntyy, kun ruotsalaisen nettikaupan sivu sulkeutuu viimeisen kerran. Larsin konkurssi ei ole ollut mikään läpihuutojuttu, vaan siinä on tarvittu suomalaista sisua. Sitä nimenomaan. Ruotsalaiset sotilasasiantuntijat pitävät tätä 8 vuoden konkurssia jopa merkittävämpänä suomalaissaavutuksena kuin Suomen käymää jatkosotaa vuosina 1941-1945. Mikä se tietysti onkin. Kiitos, Joona. Korkeasti koulutetut lastentarhan opettajat lopettivat rähinnönillä uhkailun ja suostuivat vihdoinkin menemään tupoon mukaan.
Muut matalapalkka-ämmät olivat jo ilman turhia mutinoita hyväksyneet ratkaisun, joka ei heitä tyydytä. Mm. Iltalypsyn erikoistoimittaja Aimo Surakka. Miksi lastentarhan opettajille yleensä pitää maksaa palkkaa? No ei miksikään! Lastentarhan opettajat saavat ilmaiseksi leikkiä verovaroilla hankituilla leluilla, saavat ulkoilla kesken työpäivän, eivätkä maksa työpaikkaruuastakaan juuri mitään. Ei leikkiminen ja loruilu mitään työtä ole. Täällä Aimo Surakka, päiväkoti Pipariuuri. Veroministerinä mun on valitettavasti luokiteltava lasten leikkiminen veronalaiseksi työksi. Moni kakara viettää päiväkodissa yli 8 tuntia ja osa jää vielä yötöihin, että kyllä lasten palkkaa eli lapsilisiä pitäisi alkaa verottaa. Ja iltalypsyssä vielä lätkämaailman kohupari. Tami Tamminen ja Jallis Kynttilä illallisella. Sirkka Hämäläinen kiistää. En ollut Kynttilä illallisella Lipposen kanssa. Nokian Jorma Ollila. Illastan mieluummin sähkövalon kanssa. Lahden MM-kisojen kisakylän saunat on lukittu kaikilta muilta paitsi suomalaishiihtäjiltä. Kisajärjestäjien mukaan yhdistelmä sauna ja ulkomaalaiset on se luokan turvallisuusriski, että heidän on pitänyt ryhtyä näinkin rankkoihin toimenpiteisiin. On tiedossa tapauksia, joissa urheilijat ovat paistaneet etnisiä leipiään saunan kiuaskivillä. Todennäköistä myös on, että ei-suomalaiset urheilijat menevät kisan jälkeen kuivattelemaan saunan lämpöön, jolloin synteettiset hiihtoasut sulavat kiinni kantajaansa. Ruotsalaiset ja norjalaiset ovat tehneet valituksen saunan rasismista ja väittävät, että kyllä me nyt saunoa osataan. Kisajärjestäjät eivät nyt kuitenkaan halua käydä erittelemään eriasteisia ulkomaalaisia. Teimme periaatepäätöksen, jonka mukaan ulkomaalainen on aina ulkomaalainen ja tästä ei tingitä. Kisaisännät perustelevat saunapäätöstään. Kai mun pitää haastaa Leena oikeuteen sopimusrikkomuksesta, että tyttövauvasta sovittiin, mut poika tuli, että en kai mä Leenaa voi tässä tilanteessa erottaakaan ja palkata Tami Tammista vaimoksi ja äidiksi. Plus mitä mä teen niillä sadoilla pitsimekoilla, jotka mä hankin, että toi Leenan tikki tuli mulle tosi kalliiksi, et mun olisi pitänyt hankkia sponsori sen synnytykselle. No jos tää Jalliksen kosinto olisi tullut vähän aikaisemmin, niin totta kai mä olisin suostunut sen rouvaksi. Kyllähän kiihkeä hokinaan, että samalla sohvalla Jalliksen kanssa kiehtoo jokaista pelimiestä. Mutta tässä vaiheessa mun tarvitsee sanoa no thanks ja goodbye. Asuntotilanne pääkaupunkiseudulla ei ole enää tikittävä aikapommi, vaan se on jo räjähtänyt käsiin. Kohtuuhintaisen perheasunnon saaminen nuorelle parille on yhtä vaikeaa kuin etsiä kamelia heinäsuovasta. Iltalypsyn kulttuuritoimittaja Diana Juva on kuitenkin sitä mieltä, ettei kannata heittää kirvestä pois pesuveden mukana. Nuoren parin ei missään nimessä pidä masentua. Toivoa antavana esikuvana voi pitää lipposia, jotka ovat pikkuhiljaa parantaneet asumisolojaan. He ovat avioliittonsa aikana asuneet mitä mielikuvituksellisimmissa murjuissa. Lipposten yhteiselo alkoi Itä-Helsingin laitamilla jonkinmoisessa rivitalon pätkässä. Sieltä nuori pari muutti vetoiseen ja homeiseen puutaloon Meilahden taakse. Ja nyt demariperheellä on näpeissään osakehuoneisto kivitalosta Töölössä. Ihailla pitää varsinkin isä Lipposta. Eläkeikää lähestyvä, ikänsä pätkätöitä tehnyt mies on uskaltanut ottaa suuren jättilainan. Ja joku uskalikkopankkiiri on vielä myöntänyt sen. Pankinjohtajana minä en olisi myöntänyt noin iäkkäälle pätkätyöläiselle noin mittavaa asuntolainaa. Luottotiedot ovat sinänsä kunnossa, mutta työuran katkonaisuus ja eläkeiän läheisyys vähentävät ratkaisevasti maksukykyä. Nyt on niin isot velat jo. Päivikin on perinteinen matala palkka ämmä, että rahat eivät riitä, vaikka minä jaan lehtiä aamuyöstä ennen ministeriksi alkamista ja illat kuluu luontaistuotteiden puhelinmyyjänä. Täytyy mennä viikonloppuna vielä purilaisbaariin kiireapulaiseksi. Harri Hjallis Harkimo haluaa lisää bisnestä urheilubisnekseen. Harkimon mielestä törkeän iso siivu urheilusta on vielä tuotteistamatta. Iltalypsyn urheilutoimittaja Pertti Perra-Kartio, millä tai keillä Jalliksen ensimmäisenä pitää alkaa tehdä bisnestä? No, lapsilla tietysti.
Seuratasolla urheilla vielä aivan tuottamattomalla fiilispohjalla. Jos kaikilla on kiva, niin siinä sitä mennään aina sen kömpelöimän ja lihavimman lapsen mukaan. Kuulassa se on ihan okei, mutta ei muussa. Seuratasolla pitää alkaa palkita näitä lahjakkaimpia ja parhaimman näköisiä lapsia, niin että nämä kakarat älyä ruveta arvostamaan urheilua vakavana bisneksenä ja ymmärtää itsensä brändäämisen merkityksen. No kyllä joku ennakkoluuloton ja rohkea liikemies pystyy takomaan hyvän tilin 5-vuotiaasta lätkäpelaajasta. Enestämin mielestä Suomen kannattaisi liittyä NATOon, koska se tuisi halvemmaksi kuin oma armeija. Minä kyllä kannatan omaa armeijaa, mutta armeija on saatava enemmän bisnistä ja sponsorointia. Varmasti löytyy firmoja, jotka haluavat nimensä luoteihin, pyssyihin ja panssarivaunuihin. Minojen mainostila voi olla vaikeata myydä. Elkotekin pääomistaja Antti Piippo eli kuluneella viikolla kauhun hetkiä. Piipon kurssit heilahtelevat ylös alas ja Piipon omaisuus pistäytyy köyhyysrajalla, mutta leipäjonon hänille ei vielä ehditty. Pirkko, onko ruotsalainen Eriksson yksin syyllinen Piipon piinaan? Etkä sinäkään Tero ole niin hoopo, että sä uskoisit Piipon selityksiin siitä, että kaikki tuli hänelle yllätyksenä. Kuule, ei mikään suuri kansainvälinen firma sano perjantaina alihankkijalleen, että alihankinta on loppu nyt. Ja maanantaina soita sitten tälle samaiselle alihankkijalle, että alkaisitkos mulle ihan eri tuotantojen alihankkijaksi. Että huomenna pitäisi saada ensimmäiset osat. Juu, ei kaikille alihankkijoille voikaan soittaa, mutta Piipolle voi sillä jätkällä niin mieletön Go Evolution ja Flair, että se pystyy vaihtamaan yhdessä yössä tehtaanensa valmistuslinjat ihan toisiksi. Kuule, Paavi kosi minua ja sanoi hyväksyvänsä ehkäisyn, avioeron, abortin ja homosuhteet. Ei, mutta tuohan on uutinen. Saatko sen nauhalle? Tamahan meni hyvin, tämänkertainen markkinointiisku. Sain eri medioista ilmaista mainosaikaa satojen tuhansien markkojen edestä. Niillä rahoilla minä saan uuden pratkan, bailaan pitkään, matkustan vaikka Byzanttiin, Bylsimaan. Jos nyt pitäisi valita Antti Piippo tai Esko Ahonokian johtoryhmään, niin se olisi sama kuin pitäisi valita, syötkö matoja vai juotko pissiä. Tero, mikä on kaikkein vaikein valintatilanne, johon voisit kuvitella joutuvasi? No kyllähän se olisi ihan mahdoton tilanne, jos joutuisin päättämään, että kumman kanssa juonon mieluummin, sinun vai Jaana Alaknaapin. Jos olisi ihan pakko valita, niin mitäs sitten? No... Joo, sinun kanssasi Pirkko ihan ehdottomasti. Tästäkin huolimatta. Hyvää illan jatkoa. Oikein hyvää. Mikä se on nyt oikea ollut? Näemme jälkimmäisen osan kaksiosaisesta brittijännäristä Perhosten keräjät. Ei perhosia, vaan pisteitä kerätään nyt uutisvuodossa, jossa vieraina nähdään toimitusjohtaja Jussi Lähde ja juontajamalli Karita Tuomola. Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan ohjelmaa, joka on jo omalta osaltaan yksityistänyt Koskenkorvaa, tosin vain pullon kerrallaan. Mutta lisäponnisteluja odotellessa viikon uutisiin. Tupakkalaki tiukkenee. Viikolla otettiin käyttöön entistä kovemmat keinot sellaisia autoilijoita vastaan, jotka tupakoivat ajaessaan. Menneellä viikolla esiteltiin uusi, entistä tehokkaampi keino littään vatsan saamiseksi. Teemu Silänne on kolarikohun jälkeen halunnut näyttää yleisölle olevansa pätevä rallikuski. Rovaniemen marsalkka Mannerheimin Jari Tervon lasin kaataa piripintaan toimitusjohtaja Jussi Lähde. Tervetuloa. Terve.
Karjaan, Tarja Halosen, Tommi Tabermanin saattaa catwalkille juontajamalli Karita Tuomola. Tervetuloa. Hi. Sitten poseeraamaan. Me kysymme, mitkä viikon uutisarvoitukset ovat kätketty seuraaviin kuvakoosteisiin. Ensimmäinen menee Jarille ja Jussille. Jaha, pitkälle edetessään hullun lehmän tauti aiheuttaa uneliaisuutta. Hetki näyttää vain Markku Laukkaselta ulosliputtamassa. Ja harha näkyy. Viime viikollahan meillä oli kaksi tärkeää uutista. Ensimmäinen oli se, että tekstiviestipilan vuoksi Spermapankin keskus meni tukkoon. Ja sieltä ei sitten pystytty jakamaan hyödykkeitä niitä haluaville. Mutta miten sitten teit käytännössä? Niitä ei siis liittynyt sinuun, anteeksi, siis ymmärsin ihan väärin. Haluatko sinä kertoa jotain, mitä me emme tiedä? Peterhän otti omista säästöistä. Miten sä pääsit sinne läpi? No, niin. Pitää, jos on vakio asiakas, niin saa etuisuuksia. Sulla on tili siellä. Mä käytän luottokorttia. Toiseksi merkittävin uutinen Spermapankin keskuksen tuhoutumisen jälkeen oli tietysti Nokia, joka ilmoittaa joka 4 kertaa vuodessa, joka 3 kuukauden välein olevansa menossa konkurssiin. Tälläkin kertaa Nokia oli tehnyt huipputuloksen. 37 ziljoonaa oli tämä tulos taisi olla. Nokian osuus Suomen viennistä ulkomaan kaupasta on arvioitten mukaan 104%. Kaikki menee erittäin hyvin Nokialla. Ainoa on se, että on tehty tällainen pieni huolimaton rekrytointi. Eli Nokian hallitukseen on ehdolla sellainen henkilö kuin Marjorie Scardero. Hän on kuuluisa pääjohtaja ja yritysjohtaja, joka tekee bumtsi-bumia. Sitten hän myös... Mihin se johtaa sitten? Mitäs se johtaa esimerkiksi sellaiseen, että hänen konserniinsä kuuluu esimerkiksi Financial Times-niminen lehti, joka ilmoitti vuonna 1996, koska se on maailman merkittävimpiä talouslehtiä, se ilmoitti 1996, että Nokian kultaiset ajat ovat ohi. Ja nyt tämä ilmoittaja on Nokian hallituksessa. Niin kuin periaatteella, if you can't beat them, join them. Niin kuin Amerikassa sanotaan. Mutta siitä tässä on kyse. No joo. Tämä on oikein. No. Niin, tässä viitattiin siis Nokian julkaisemaan vuositulokseen, joka oli 34,5 miljoonaa markkaa, eli parempi kuin kertaakaan yhtiön historiassa. Itse asiassa parempi kuin minkään suomalaisen yhtiön koskaan. Markkinat reagoivatkin ilouutiseen syöksemällä Nokian kurssin ja samalla koko HEX-indeksin laskuun. Nokian tulos tarkoittaa muun muassa sitä, että jokainen yhtiön työntekijä tuotti omalle yhtiölleen 600,000 markkaa voittoa, koska viime kädessä kyse on yhteisistä talkoista. Ilmoitan, että kaikkien tämän ohjelman tekemiseen osallistuvien 35 ihmisen yhteisenä tavoitteena on tuottaa Yleisradiolle voittoa tänä vuonna 21 miljoonaa markkaa. Tulos tai ulos. Kameramies Pasi siellä, millä strategialla sinä henkilökohtaisesti aiot tuottaa tämän 600,000 markkaa voittoa Ylelle, joka sinun kohdallesi lankeaa? Aika helppo. Mä jään kuukaudeksi ja ystäväni A. Vesperi puoleksi vuodeksi palkattomalle vapaalle. Ja siitä kertyy varmaan. Niin aivan, mutta sähän voisit myös myydä asuntosi ja antaa rahat yli. Niin me ollaan te. Seuraava menee Tommille ja Karitalle. No niin Karita, nyt liikutaan sinun maailmassasi. Selkeästi. Vasemmallahan on vuosisadan miesmalli vai mitä? Ilman muuta, kaikki piirteet täsmää. Ja oikealla, et se ole sinä, mutta mä oon nähnyt paljon sun kuvias viikon aikana, mutta liian paljon vaatteita päällä ilmeisesti, mä en tunnista sua. No oli mulla vähän enemmänkin kuin ne pienet alusvaatteet, mutta joo,
selkeästi pyörtää mutta mun alalla. Mutta minkä takia Tommi muisti pelkästään juuri nämä kuvat? No, mä en ole nähnyt muita. Mä en mennyt tunnistaa sut, kun mä näin sut, kun sulla oli ollut virkapuku päällä. Mutta ei olisi pitänyt istuttaa Karitaa Tommin viereen kuitenkaan sitten. Joo, mä veikkaisin, että tässä tosiaan liikutaan mun alalla. Puhutaan siitä, miksi Halonen tuli Helsingin muotimessuille. Hei, mutta siinä voisi olla myös Miss Suomi-kilpailut, koska ehdokkaathan julkistettiin viikolla. Ja tuohan saattoi olla tuo herrasmies Eino Makunen valepuvussa. nyt on suuri niin kuin filosofinen kysymys, Miss Suomi. Mitä mieltä sä oot? Pitäisikö Miss Suomi-kisassa olla kaksi sarjaa, luomusarja ja silikonisarja? Ehdottomasti. Oikeesti. Mitä se tsekkaus tehtäisiin? No se olisi vähän puolueet on elinen. Kella on puolueettomat kädet? No meinasin, että sä sanot, että kella on puolueettomat elinen. Siis oikeestihan se tuli sellaisena ulos kyllä, mutta jatka Tomi ihmeessä. Joo. Tai ehkä parempi eteen, että jatka. Eihän puolueet ole Eli ole jo munannut. Joo, no mutta okei, me hylätään tämä, mutta siis mennään sun viitoittamaan tietä nyt eteenpäin tässä. Eli tämä Halosen vierailu täällä muotimessuilla. Ja sähän olet syyllinen siihen, koska sä juonsit sen. Joo, ja ilman sinua Halonen ei todennäköisesti olisi tullut sinne. No. Muuten hän olisi sinut surullisena haudalla, nyt hän oli iloisena ne messuilla. Niin oli joo, siinähän oli etupenkirivissä siinä musta katsottuna vasemmalle. Siellä niin siis Halosella oli vaihtoehto niin katsoa muotia tai katsoa Mannerheimia. Mannerheim on kuollut 50 vuotta sitten, että siinähän ei ole paljon katsomista. Aivan. Mutta tästä joka tapauksessa kyse, olitte oikeassa. Niin, tässä liittiin kohuun, joka on noussut presidentin ja puolustusvoimaan ylipäällikön Tarja Halosen jäätyä pois marsalkka Mannerheimin kuoleman 50-vuotisjuhlallisuuksista. Niiden sijaan presidentti Halonen vietti päivän muotimessuilla. Niin, nainen on aina nainen. Presidentin kanslian mukaan Halosen poisjäänti Mannerheimin juhlallisuuksista johtui yksinomaan kalenteriongelmista. Ei jonkun ihmisen kuolinpäivä ole automaattisesti presidentin aloittamassa. Minua huimaa noiden älyllisten näköalojen. Olen suorastaan ekstaasissa. Tämä ei tällaista ole oikeasti. Ei ole. Ei kyllä tässä käy, että me kohta herätään tästä painajaisesta ja me ollaan maikkarilla. Seuraavaksi kysymme, ovatko väitteemme faktaa vai fiktiota. Ensimmäinen arvoitus menee Jarille. Miespiparkakut ovat poliittisesti epäkorrekteja. Faktaa vai fiktiota? No sikkoja. Joo. Sitä ei juuri tässä ajammekin takaa. Tässähän on koko länsimainen sivistys perustuu Homerokseen. Hänen teoksessaan on Odysseia. Kirke-niminen naisjumala. Siis ei Kirka tämä laulaja. Ei. Jumala. Ainoastaan sinä voit esittää tuollaisen tarkennuksen. Minulla kysyttiin kerran, että oletko tyytyväinen elämääsi? Ja minä sanoin, että voisi mennä huonommakin, voisi olla TV-juontaja. Niin. Jatka Homeroksen seurassa. Aivan. Kirke-niminen jumalatar muutti Odysseuksen miehet sijoiksi. Ja tarinan mukaan hän näin täydensi luojan keskeneräisiä töitä. Tämä on totta tietysti. Ja sillä tiellä miehet edelleen ovat. Niin. Tämä väite myös. No harva mies on emakko. Totta, tämä on käsittääkseni, tämä nyt ei ihan hämmästyttävää kyllä, tämä ei ole Ruotsista tämä kohu. Tämä eikö? On, ei. Silloinhan tämä on sinulla tämä kysymys. Tämä on Englannista tai Amerikasta ja sitä paitsi, jos piparkakut ovat sitten niin kuin poliittisesti epäkorrekteja, niin ajattelen kauhulla, että kun asiat siirretään sitten Suomeen, niin mitähän sanotaan joulutortuista. Tämä on fakta. Tämä on silkkaa faktaa. Niin väite on siis faktaa. Brittiläinen Safeway-kauppaketju valmistaa tällä hetkellä pelkkiä miespiparkakkuja, mutta joutuu nyt pakon edessä aloittamaan myös piparkakkuakkojen leipomisen. Piparkakkuakalle tehdään hame ja pitkät hiukset, kun ukolla puolestaan on lyhyt tukka ja pöksyt jalassa, ellei se sitten ole skotlantilainen.
Piparkakkuukkojen alkuperäiskodin englantilaisen Granthamin kaupungin pormestari kiirehti puolustamaan piparkakkuukkoa. Poliittinen korrektius on käynyt käsittämättömäksi. Piparkakkuukko on aina ollut viaton veitikka. Se ei ole esitellyt vehkeitään tai mitään sellaista. Piparkakkuukko on siis poliittisesti korrektimpi kuin brittipoliitikot. Tai ehkä Playgirl-lehti ei ole vielä tarjonnut piparkakkuukolle riittävästi rahaa paljastavista keskiaukeaman kuvista. Ja piparkakkuakan olisi hyvä oppia soittamaan viulua mieluiten kyykyssä. Seuraava menee Karitalle. Karita, Alko on huolissaan tavasta, jolla alkoholin käyttöön perustuvaa elämäntapaa romantisoidaan populaarikulttuurissa. Kyllä on romanttista. On erittäin romanttista. Tämä ei liity uutisvuotoon. Nythän... Ne oli varmaan muusikoita. Selkeästi. Nythän kuitenkin lääkärit alkoivat kloonaamaan ihmisiä. Mä luulen, että niin kuin esimerkiksi Alko haluaisi nähdä, että tämä kloonattu ihminen olisi juoppo. Koska silloinhan, kun juoppo kloonataan ja näin edespäin, niin koko ajan... Miljoona juoppoa. Niin. Kaksi miljoonaa juoppoa. Suomessa olisi verorahoja enemmän, enemmän. Koko ajan Alkon myynti kasvaa ja se olisi niin kuin Alkonen hieno homma. Ja sitten kun sanotaan, että naiset aina rakastuu renttuihin, no okei, nyt on tämä renttubuumi, on ollut elokuvia ja kaiken näköistä. Eli mä sanon, että tämä on selkeätä niin kuin fiktio, koska Alko ei todellakaan ole huolissaan. Ei vaan business on business, niin, business on business ja rahaa lisää ja näin ollen se on Alkolle hyvä asia, jos tätä juomista romantisoidaan. Sitä varten niin kuin Kossullehan on järjestetty jopa pro-Kossu tukikonsertti. Niin on, joo. Sitä pääsi järjestämään valtavia konsertteja, juoppo-aid-konsertteja. Tai niin kuin, nuoret nykyään sanovat, että business on business ja Mooses on Egyptin prinssi. On se, muuten ei se olisi Suomi, jos täällä olisi juoppoja, että pitäisi niin. Juoppoja olla erityisessä varjeluksessa. Sitä varten tämä on erittäin hieno asia, että tämä ei ole totta. Ja Unesco voisi julistaa suojelukohteeksi suomalaisille. Niin kuin Suomen linna tai valkoselkätikka ja juoppoa. Viskisieppoa. Mutta aivan oikein väite on fiktiota. Niin. Väite on siis fiktiota, kuten kuulitte. Alko ei ole viinajuonin romantisoimisesta huolissaan, vaan päinvastoin käyttää sitä hyväkseen kehitellessään uusia tuotteita. Ylihuomenna Alko tuo markkinoille Irvin-elokuvan suosion innoittamana kehitetyn 32-prosenttisen viinan Rentun ruusu. Uutisuuden saamien tietojen mukaan Rentun ruusua tullaan markkinoimaan sloganilla Ei tippa tapa. Seuraava väite menee Jussille. Kanadan pääministeri ottaa Kiinan matkalleen mukaan 12-vuotiaan pojan, jonka pitäisi tehdä miljoonakauppoja kiinalaisten kanssa. Mutta ei kännykkä. Joo, jos kyse olisi mistä tahansa muusta maasta kuin Kanadasta, vastaisin oitis, että tässä on fiktio kyseessä. Mutta toisaalta jos me ajatellaan niin kuin hormonilihalla ruokittuja kanadalaisia nuoria, niin saattaa olla, että tuossa 12 vuoden iässä saavutetaan se fyysinen taso, jolla on vielä mahdollisuus keskustella Kiinan johdon kanssa. Toisaalta mä epäilen, että kyseessä on kuitenkin fiktio ja sanon, että poika oli 11. Ei. Kuinka voit kuvitella meidän olevamme niin pikkumaisia? Väite on faktaa. Mm-hmm. Ja siinä on varmaan myöskin ajateltu tätä pointtia, että kun nämä kiinalaiset kaikki tuotteet, mitä siellä tehdään, niin ne on lapsityövoimalla tehty. Ja näin ollen, kun sinne lähdetään 12-vuotias pikkuskidi puhumaan, niin kato, niillä on heti connection asioiden kanssa. Karita, jos Kiinan lähetystöstä ottavat yhteyttä sinuun sen takia, että sanoit, että kaikkien tuotteiden on lapsityövoimalla tehtyä, niin tässä on yhtiömme juristin puhelin. Tarvita sitä. Ei kestä, mitä me emme tekisi vieraittemme eteen. Peetteri, ihan noin periaatteellisena kysymyksenä, niin, että siis tässä vaiheessa ei enää saa vaihtaa joukkuetoveria. Ja mihin? Niin jos, me ei tiedä, jos ihmisistä voi käydä kauppaa, jos te voitte jotenkin... En vaihda. Pisteen vaihda. Mutta väite on siis faktaa. Kanadan pääministeri Jean Chrétien ottaa Kiinan matkalleen mukaansa 12-vuotiaan nettimiljonäärin Keith Perricksen. Perricks perusti jo 10-vuotiaana www-sivuja suunnittelevan yrityksen ja on nyt laajentamassa toimintaansa Kiinan markkinoille, joiden suhteen Paris siis joutuu tekemään miljoonien dollarien arvoisia kauppapäätöksiä. Uutisvuonnosaamien tietojen mukaan myös Paavo Lipponen on kiinnostunut kollegansa kauppastrategiasta. Pääministerin kanslia onkin uusien kaupallisten kykyjen löytämiseksi jo solminut aiesopimuksen Seppo Hovin Tenava-tähtikilpailun kanssa.
Kisan voittaja pääsee valtiollisen delegaation kanssa Kiinaan edistämään uutta suomalaista musiikkivientiä. Lapsen esiliinana piti alkuperäisen suunnitelman mukaan toimia ransukoira. Tämä kuitenkin kieltäytyy kunniasta kuultuaan kiinalaisten ruokatottumuksista. Tommi, saat seuraavan. Paikallisradiolupaa hakee radio, jossa ei olisi musiikkia eikä puhetta. Nimeltä puuttuu sellainen Kiss radio FM. Sellainen radio, josta kuuluisi oikeaa luontevaa ohjelmaa, joka lohduttaisi yksinäisiä. Esimerkiksi radiosta saisi nappia niin vääntämällä kuorsausta, örinää. Sitten ihminen päästelee muitakin outoja äänäydyksiä. Oletko jo tarjonnut ohjelmaa tällä Tässä olisi loistava brändi. Ajattele kaikkia yksinäisiä ihmisiä, jotka joutuvat elämään ilman näitä inhimillisiä ääniä, kun ne illalla menisivät nukkumaan yksinäiseen vuoteeseen. Miksei ne päästele itse niin? Mut niitä ei kuule samalla tavalla. Ei vain. Kukaan ei ole koskaan kuullut itsensä kuorsaavan. Ja tässä on kyse ambianssista. Niin tällainen nerokas radio olisi todella tarpeen, ja siksi tämä on ehdottomasti fakta, vaikka kukaan ei uskoiskaan, että tämä on fakta, mutta tämä on fakta. Ja toivon, että tämä ohjelma tai radio saa toimiluvan, koska Suomessa on aivan liian paljon yksinäisiä ihmisiä, jotka eivät koskaan saa kuunnella örinää, piereskelyä eikä kuorsaa. Jos se väite on faktaa. No. Väite on siis faktaa. Paikallisradiolupaa hakeva Reiskan asuntovaunukorjaamo ja sisältötuotanto Oy haluaa perustaa ääniradion, jossa ei ole musiikkia eikä puhetta, vaan ohjelmisto koostuisi kaupungin hälyäänistä pelkästään. Tällainen niin sanottu ei-toimitettu ohjelmisto olisi Euroopassa ainoa laatuaan. Radion puuhamiesten mielestä toimiluvan mahdollinen epääminen kaventaisi kuuntelijoiden valinnanmahdollisuuksia. Merkittävä radiofoninen kokemus jää saavuttamatta. Uutisuudensaimen tietojen mukaan hälyääniradion soittolistan formatointi on jo hyvin pitkällä. Niin sanotussa primetimeissa kuullaan vanhoja suosikkeja, kuten ambulanssien ja paloautojen sireenejä. Illalla keskitytään erikoisohjelmiin, kuten Datsunien ja Mersujen hyrinään. Erityisissä vanhoja muistelevissa oldies-illoissa nautitaan Ladojen ja tunturimopojen katkeilevasta pörinästä. Ja juuri saamamme tiedon mukaan myös Olli-Pekka Heinonen ja Arne Vesberg ovat kiinnostuneita konseptin siirtämisestä DigiTVseen. Pistetilanne. Tommin joukkue johtaa 8-6. Sitten hetkeksi maakunnallisen tietotaidon pariin. Valtimon kunta on julistanut kilpailun, jossa ideoidaan, kuinka kuntaan saadaan joko 25 uutta työpaikkaa tai 50 uutta pysyvää asukasta. Kilvan päävoitto on 1 000 000 markkaa. Kilpailun tehtävä on nyt esittää oma 1 000 000 markan arvoinen ehdotus valtimon asukasluvun kasvattamiseksi tai työpaikkojen luomiseksi. Ja Peter, meillä niin olisi 2 000 000 markan arvoinen ehdotus. Mutta hetkinen, Jari aloittaa. Mennään niin oikeassa järjestyksessä. Niin, no siis yleensähän aina niin kuin tämmöisen asukasluvun kasvattamisasioissa niin pääosaa näyttelee nuppineula, joka annetaan kunnanjohtajalle, ja hän menee R-kioskille ja reijittää siellä sitten erään tuotteen, mutta niin siis me emme. Minkä tuotteen, Jari? No sellaisen tuotteen, vappupalloon vai? Sellaisen tuotteen, jota sun isäs olisi pitänyt käyttää. Niin. Se oli aika pahasti sanottu. No niin. Palatakseni asiaan. Isäni siis ei käyttänyt silinteriä. No niin, palatakseni asiaan. Siis näitä yleensä ehdotetaan, mutta niin siis tässähän ei ole mitään, tällä ei saavuteta mitään kestävää tulosta. Yleensäkään tällä tavalla voisi nostaa minkään paikkakunnan väkilukua. Sen vuoksi mä ehdotan, että niin, siis ongelma ei ole saada lisää väkeä, vaan saada se väki pysymään. Niin sen vuoksi mä ehdotan, että Valtimoon rakennetaan 50 henkilön vankila. Ne ei muuta pois. Ei varmaan muuta pois. Jussi. Tähän on helppo löytää tämmöinen sekä-että-ratkaisu. Jyrki Sukula avaa Michelin tähtiravintolan Valtimoon, jonka jälkeen... Eikö Michelin on rengaskauppa? Jonka jälkeen Michelin ukot, Tavela ja muut... Niin se on vyötäisillä siis. Kyllä, siirtyvät sankoin. Noin 50 hengen joukko varmasti seuraa
seuraa tuota Via Valtimo-nimiseen ravintolaan. Niin, koska Suomessa myötä. Nyt on puhuttu siitä, että Suomessa ei ole yhtään Michelin. Aivan, ja kun tämä saadaan samalla myös Helsingissä tämmöinen, niin voisiko sanoa, että kun Helsingin perinteinen kitinä ja kitka, jota iltapäivälehdet aina silloin tällöin välittävät koko Suomelle, niin saadaan siirrettyä Valtimoon ja sinne voidaan perustaa erityinen, voisiko sanoa, valitustoimittajan virka, joten sinne tulee vielä yksi työpaikka tille. Niin, minä en ole oikea henkilö kommentoimaan, vaan Valtimon kunnan isät ja äidit saavat sitten ratkaista, että onko mistään näistä teidän ehdotuksistanne miljoonan markan arvoiseksi voittopalkinnoksi, mutta... Annetaanko saman tien tilinumero? Karita, mikä sinun ehdotuksesi on sitten? Joo, no mulla oli sellainen ajatus tässä näin, että mun alalta kaikki kollegat muuttaisi tänne Valtimoon. Puhutko nyt juonto- vai mallialasta? Mä puhun malli- tai kautta missi porukasta. Alusvaateväki. Joo, sanotaan näin. Joo. Ja näin ollen, kun sinne muuttaisi muutama kymmen nuori nainen, kaunis hehkeä nainen, niin näin ollen sitten miehet seuraisi perässä. Totta kai, toivottavasti. Ja silloin meillä on aika monta kymmentä, melkein satoja ihmisiä. Ja näin ollen sitten, kun ne miehetkin tulee sinne, ja sitten sen voisi kuvitella, että siinä olisi joku vaikkapa alusvaatefirma, joka lähti sponsoroimaan erilaisia tapahtumia. Siellä järjestettäisiin tuossa ravintoloita. Ei me voida mainita slogin nimeä tässä. Ei. Eli sitä kautta, kun nämä daamit muuttaisi sinne, niin sitä kautta niin kaikki seuraisi perässä ja siellä tulisi oikein viihde mekka, koska esimerkiksi entisiä Miss Suomeen paljon siirtynyt eri aloilla on näyttelemässä, laulamassa, vaikka mitä. Niin entiset, Miss Suome, entiset Miss Suomet ja mallit ja Henri Saaris. Viimeksi mainittu ei tullut mun suusta, mutta... mutta yllättävä paljastus. Ja peräkammaripojat jäisivät taas ilman naisia, koska jos nämä naiset olisivat mukaan etelästä myös miehiä. No joo. Näin siinä kävisi. Raaka peli rannalla. Mutta ne on tottuneet jo. Säästyvät pettymyksiltä. Mutta okei, tämä oli ratkaisu siis uusien asukkaiden saamiseksi. Joo. Sitten kapteeni Schnabelman, mites? No, minusta aika tehokas tapa lisätä Valtimon väkiluku olisi antaa verovapaus lestadiolaisille ja mormoneille, jotka muuttaisi joukolla lapsilaumoineen ja muijineen sinne, jolloin Valtimo olisi pian Espoon kokoinen paikkakunta. Niin siis lestadiolaiset synnyttäisi hirveän määrän tyttäriä, joiden kanssa mormonit menisi naimisiin. Niin. Ja sitten ne kaikki nostaisi lapsi lisää ja ostaisi Valtimon R-kiskasta pirusti raavittavia arpoina, raapisi niitä aamusta iltaan ja voittaisi hirveästi rahaa. Ja ne, jotka ei pysty raapia arpoina, rupesi osakemeklareiksi ja myysivät osakkeita toisillaan, koska osakkeet nousi ja laskee kaiken aikaa, niille riittäisi hommaa lopulta. Peter, lopeta. Niin, eli nyt sitten Valtimon päättäjät ratkaisemaan, olisiko mikään näistä ehdotuksista miljoonan arvoinen. Onnea kisaan. Hyvinkin. Miljoonan markan voitto tullaan ohjaamaan uutisvuodon virkistysrahastoon ja edelleen Koskenkorvan osakkeiden ostamiseen, ainakin pullo kerrallaan. Seuraavaksi erotamme yhden neljästä, eli kysymme, kuka tai mikä kuuluu joukkoon ja miksi näin onnettomasti on. Kumpikin joukkue saa yrittää. Andy McCoy, Jari Litmanen vanhassa pelipaidassaan, Maria Guzenina ja Erkki Toivanen. Niin me tässä kun tässähän on Helsingissä on kohunäyttely meneillään, jossa on esillä sellainen taulu kuin Pissa Kristus. Niin mä ajattelin, että siitä voisi yhdistää jotenkin tähän Guzeninaan, mutta... Toisaalta kukaan henkilöistä ei ole vielä skorannut Liverpoolissa. Tarkoitan, että Litmanen kusettaa myöskin vastustajia ja... No oikeastaan me huomattiin, että se on aika hedelmätön linja. Yrittää jatkaa ja sitten me tultiin siihen tulokseen, että tässä voisi kuitenkin olla kysymyksessä veriasiat. Niin, jatkakaa siitä. Veriasiat sillä tavalla, että SPR, Suomen punainen risti, hän ei nyt halua sitten sellaisten ihmisten luovuttavan verta, jotka ovat tässä 80-90-luvuilla oleskelleet yli puoli vuotta Englannissa, Britanniassa. Ja näistähän tämän logiikan mukaan siis Erkki Toivanenhan on ollut Lontoossa iltakävelyllä koko ajan, paitsi mitä hän on käynyt
heittämässä baskeria Pariisissa välillä. Sitten Guzenina on juontanut MTV:ssä pitkiä aikoja. Sitten Andy McCoy aikoinaan vaikutti Hanoi Rocks-yhtyeen kanssa Lontoossa pitkiä aikoja. Että näistä Jari Litmanen on niin vastikään muuttanut Liverpoolia, että hänen verensä kelpaisi Suomessa. Se on täydellinen vastaus. Kuin uutisvuoden oppikirjasta. Niin, mä pitkästä aikaa sain tiskin alta sen tuolta Kalliosta eräästä antikvariaatista. Oikea vastaus on siis Jari Litmanen. Hän on nelikosta ainoa, jonka veri kelpaa Suomen Punaiselle Ristille. Maria Guzeninan, Erkki Toivasen ja Andy McCoyn veri eivät enää kelpaa. Sillä kyseinen kolmikko on asunut Britanniassa vuosien 80-96 välillä. Näin heidät lasketaan kuuluvaksi riskiryhmään, joka voi edelleen levittää hullunlehmän tautia. Litmanen on rantautunut saarelle vasta hiljan, mutta toisaalta kukaan ei tiedä, onko hän sairastunut Espanjassa hullun härän tautiin. Uutisuudessamme tietojen mukaan Suomen Punainen Risti on kuitenkin lähestynyt Andy McCoyta. Häneltä on kysytty mahdollisuutta luovuttaa vanhat hampaansa istutettavaksi röllipeikon naamariin. Edelleen uutisvuoden saamien tietojen mukaan myös Erkki Toivanen on saanut pyynnön lahjoittaa kaikki vanhat pöllösilmälasinsa. Pyynnön oli allekirjoittanut Anna-Kaisa Hermonen. Pistetilanne. Nyt on käynyt sellainen juttu, että Jarin ja Jussi joukko on siirtynyt 11-10 johtoon. Mm-hmm. Ja lopuksi tutkimme sanasokeutta. Me olemme poistaneet viikon otsikoista sanan tai kaksi, ja kilpailijoiden tehtävä on palauttaa asiat kohdalleen. Minkä tai kenen ostaminen on pian mahdollista Venäjällä? Nythän on niin, että Tommi Tabermannin levy ilmestyy ensi viikolla, ja Peter Nyman, joka on tunnettu Visotski-tulkitsija, on hieman kateissaan ja on kuitenkin käynyt rajan takana levyttämässä. Ja voisin melkein sanoa, että Peter Nymanin Visotski-tulkintojen ostaminen, mutta kun Venäjällä kaikki on jo myyty avaruusaluksia myöden, ja kun venäläinen ei enää muuta voi myydä, niin hän myy maansa. Ja sanoisin, että maa-oikeuksien ostaminen. No saat pisteen teollisuusmaan. Se oli hyvin, hyvin. Kuka tai mikä teki Ruotsin suurimman konkurssin? Tämä on yksinkertainen suomalainen. Aivan oikein, piste. Tai Peetä, tarkkaan ottaen Suomen ruotsalainen. No, kerro lisää. No, jos riippuu, miten paljon brassaa. Suomen ruotsalainen liikemies, tyhjästä lattomat. Kyllä, Närpiöstä. Niin, joka teki Ruotsin historian suurimman konkurssin. Atlantassa rakensi ison liikekeskuksen lähelle. Okei, lopetakaa, kumpikin saa yhden pisteen, koska Jarikin tiesi. Tai löytyykö teiltä vielä enemmän jotain salattua tietoa? Mannerheimin mikä hylki likaa? Se oli tietenkin Mannerheimin rotsi hylki likaa, mutta sehän tietää. Ja jotain paljon jännittävämpää. No Mannerheim, siis talvisodanhan voitti Mannerheimin oikea käsi Airo. Mannerheimin Airo hylki likaa. Mannerheimin linja. Olisiko kyseessä julkisuuskuva? Imago. Saatte pisteen siitä. Mannerheimin hahmo hylki likaa. Hän oli siis Suomen ensimmäinen teflonpoliitikko tai vaikuttaja. Seuraava oli vasta Paavo Väyrynen. Kirjallisuus tekee mitä? No kun tässä vasemmalle katsoo, niin voisin toki vastata vaikka mitä, mutta esimerkiksi pahaa jälkeä. Tekee miehistä vaikertajia. Naiset kakoiksi. Sanoisin nyt tähän, että kirjallisuus tekee Tampereen kuuluisaksi. Voitko mitenkään selittää, miten tähän päädyit? Voi Kristus, mikä annus. Sanotaanko näin, että vain sivistymättömyytesi voi selittää kysymyksiä? Sinulla on Jussi mennyt hyvin tässä kisassa nyt näiden sanojen kanssa tähän mennessä, mutta älä yritä olla liian nokkela. Mitä sanotaan, ahneella on paskanen loppu.
Kirjallisuus tekee tiedosta ymmärrystä. No joo. No ei ainakaan aina kuule jotain uutta. Ukot mitä, eukot mitä? Ukot puuta, eukot heinä. Mä luulen, että tämä on sellainen seksuaalipoliittinen perinneuutinen, että ukot päällä, eukot alla. Totta kai tämän piti tulla. Ukot kyllä, eukot ei. Tai toisinpäin. Niin. Se on pitkä sana tuo eka sana. Niin, niin on, joo. Ukot pitkällä, niin eukot pystyssä. No itse asiassa muuten se on hyvin lähellä. Niin, niin. Tarkentakaa niin, sitä. Ukot rähmällään, eukot kontallaan. Ei, Tommi ja Karita, saatiin sitä pisteen, koska hävisitte kuitenkin tämän kisan, niin vähän lohdutusta. Se oli hienoa. Eli oikea otsikko oli siis ukot laiskottelevat, eukot puurtavat. No niin, siinä se on. Tämähän me jo tiesimme. Niin, tämän viikkoisen kisan luen kiitos, olemme siis päässeet loppuun asti. Taas kerran niin vaikealta kuin se näyttikin, mutta Jarin ja Jussi joukko on voittanut 14-13. Palkintomme ovat tänään Marsalkka Mannerheimin ja Tarja Halosen presidenttipotretit. Ja voittajien joukkue saa valita oman suosikkinsa. Siirretään vastuu teille. Siis saadaanko me yksi kuva vaan? Niin. No me oltais haluttu laittaa noin päällekkäin. Kumman valitsette? Otetaanko me Otetaan se, mikä meiltä sä oot puuttuu. Vieras, että sä saat valita. Joo, otamme Mannerheimin, hän puuttuu vielä. Mutta saatte itse sitten laittaa raameihin. No ja niin, kiitos. Ja sinne muotimessulle, eiku siis Karinalle. Mutta viime torstainen hernekeittopäivä aiheutti ongelmia museovirastossa. Hyvää illanjatkoa. Iltaa. Hyvää iltaa. Suomen hallituksen kevätkausi alkoi kriisitunnelmissa. Valtioneuvostolle tuli tieto, että Euroopan maista ainoastaan lilliputtivaltio Luxemburgilla on vähemmän valtion velkaa kuin Suomella. Hallitus päätti, että meidän kaikkien tulee suhtautua tähän ulkomaan velkaan, kuten aikoinaan sotakorvauksiin. Lähettäkää kultasormuksenne, amalgaamipaikat ja ylimääräiset hiuksenne valtion konttoriin ja lapsenne Ruotsiin lappukaulassa. Ja jos Jorma Ollilan Nokia on yhtään isänmaallinen, niin hän myy itseään Wall Streetillä eniten tarjoaville. Ja antaa siitä saadut varat valtion velan lyhennykseen. Kyllä ne koivistot nyt teki temput meille. Siellä ne makaa Egyptin auringossa pyramidialla. Tellerva sanoi, että se on minun ja Eva Vuoro kerrankin edustaa entisiä presidenttejä. Ja tästä lähtee semmoinen lasku koivistoille. Niiden lomailut on lomailta. Valitettavasti. Kaiken tämän soolaamisen keskellä mulle tuli osinkoja 16 miljoonaa. Nyt on hyvä rako siirtää ne Sveitsin tilille. Noin, enter. Ja nyt mä vitutan ja antaa tulosvaroituksen. Tässä se on kirjallisena. Hyvä Anneli. En ole koskaan tykännyt Eskosta. Sun kanssa sulla jäätteenmään ykköshallituksessalle käyttöön tämmöiselle kosmopoliittiselle ulkoministerille. Suomalaisten viinan kulutus ei hyvästä taloudellisesta tilanteesta huolimatta ole noussut riittävästi. Kukin jaksoi kaataa kurkustaan alas vain 9 litraa puhdasta alkoholia, vaikka nousukausi antaisi olettaa, että 12 litraakin voisi holahtaa helposti kitusiin. Asiasta enemmän Pirkko Harrison. Alko on tehnyt parhaansa.
viinan saannin lisäämiseksi ja haluaisi pitää liikkeensä avoinna myös sunnuntaisin. Viinan kuluttaja ei kuitenkaan saa heittäytyä valtion holhokiksi, vaan hänen on myös itse kannettava vastuu viinan saannista. Ja mikä sen parempi koko perheen yhteinen harrastus, varsinkin haja-asutusalueilla, kuin pulputtavan pojan kehityksen seuraaminen. Varsinkin kotiäidit ovat kytkettynä sinne koteihinsa, eikä kotitalouksien viinaostoksia pitäisi sysätä niille kiireisille isukeille. Äidit ovat ylpeitä niin monista asioista, lapsistaan, hilloistaan, kakkuresepteistään, hyvin viikatuista liinavaatteista. Ja samoin on myös täysi kotiviinikellari emännän ylpeys, joka takaa koko perheelle markkinoiden vaatiman humalatilan. Viina-asioissa ei saa syyllistää meitä uranaisia. Kyllä kai jokaisen naisen haave olisi kiiltävää hyvin hoidettu pontikkapannu. Mut ei aika anna periksi, ja joidenkinhan on hoidettava näitä yhteisiä alkoholiasioitakin. Paula, sä saat viimeisen kappaleen kalenterista ihanat spurkut rannalla. Kesäkuun juopossa on tyyliä. Voi tuolla se kassi kultaviilettää lehtereillä läppä auki, kunhan ei menisi lörvöttelemään ulkopoliittisia salaisuuksia ulkopuolisille niin kuin Ahtisaarelle. Kun katsoin suoraa lähetystä eduskunnan istunnosta, niin oikein pelästyi, miten huonot, sanotaan nyt suoraan, fiilikset välyttyy sieltä kotikatsomoon. Pirkko, tuliko sinullekin hätänyt siitä, että minkälaisessa ilmapiirissä meidän äänestäjien asioita hoidetaan? Hätännys on ehkä lievä sana. Minä olin suoranaisessa paniikissa. Mutta toisaalta mitä voi odottaa työpaikalta, jossa on odotettavissa rajuja työvoimasupistuksia ja jokaisen pesti kestää vaivaiset 4 vuotta. Mutta vaaleihin on kuitenkin aikaa vielä 2 vuotta. Se on pitkä aika työskennellä epäluottamuksen, kaunan ja kyräilyn ilmapiirissä. Pirkko, mitä voi tehdä? Kyllä eduskunnan nyt pitäisi pyrkiä nostattamaan tiimihenkeä. Nyt tuntuu siltä, että Paavo Lipponen ei missään nimessä uskalla kaatua silmät kiinni taaksepäin luottaen siihen, että Mauri Pekkarinen ottaa vastaan. Nyt eduskunnan pitäisi alkaa kosketella toisiaan ja mennä vaikka yhdessä pulkkamäkeen hupsuttelemaan ja roikkua puolapuilla ja huutaa, että hyvä eduskunta, hyvä me. Niin, ja näillä toimilla saadaan yhteisenkin eduskunnassa korjaantumaan. No ei, mutta ainakin äänestäjillä on hauskaa, kun he katsovat tätä nöyryytystä televisiosta. Ja miehän en ruppee mitään alempiarvoisia edustajia hipelöimään ja kopeloimaan. Niillä on hikiset kainalot, eikä jumalattaren kynsien alla saa olla roipetta. Minun niin riso tää tiimihöpötys. Miten tämmöisillä kymiläisillä töppösormilla missään puolella pois roikutaan? Minusta eduskunnan ainoa ongelma on tuomiojan hölösuun kassi. Voitais porukalla laittaa se kassi katis, heittää koko höskä Oulujokeen. Pitäis vaan katsoa, ettei tuomioja mene epätoivoissaan perässä. Perkelee, hyvä idea. Kaliforniassa järkytyttiin siitä, että sähkön tulo pistorasiasta loppui tyystin. Samoin kävi Siperiassa, jossa epäätiin, että vika on mahdollisesti töpselissä. Maanantaina Suomessakin kaiveltiin jo viimeisiä sähköjä pussin pohjalta. Iltalypsyn erikoistoimittaja Aimo Surakka, mitä tämä sähkön katoileminen oikein on? No sitä, että uhkaamalla sillä, että sähkö loppuu, voidaan joka maassa vaatia lisäydinvoiman rakentamista ja lopettaa kerta kaikkiaan vaihtoehtoisten energiamuotojen kanssa hömpöttely. Täällä Aimo Surakka. Herra Jumala, jos nämä muut edustajat eivät usko minua, niin uskoisivat edes ydinvoimatyöläistä Homer Simpsonia. Homerhan on lähikontaktissa ydinjätteen kanssa päivittäin, eikä hänellä ole minkäänlaisia oireita. Elikkä, faktat on. 1. Vihreät on Suomen 4. suuri puolue. 2. Äänestäjät tykkää, että me voidaan olla hallituksessa vaikka 5. ydinvoimalaa rakennettaisiin. Elikkä, 4. fakta on siis, että jos vihreät alkaa vaatia 5. ydinvoimalaa, niin me ollaan heti suurin puolue. Ajattelua muuten nastaa, mutta siitä tulee kauhean jano. Ja Iltalypsyssä vielä. Paavo Lipponen ilmoittaa. Tyhjää tilaa vuokralla, vaikka kuinka paljon. Sauli Niinisten lupaa.
valtion varoja formulasirkukseen, vaikka kuinka paljon. Suvi Linden kehuu. Minuun mahtuu samppanjaa, vaikka kuinka paljon. Ruotsin puolustusvoimat on mennyt itsensä ja tutkituttanut omaa puolustuskykyään. Sekä amerikkalainen että ruotsalainen selvitys päätyy samaan lopputulokseen. Ruotsi ei pysty omiin voimin torjumaan suurhyökkäystä. Iltalypsyn ulkomaankirjeenvaihtaja Jaana Alaknaapi, miten tämä turvattomuus näkyy Tukholman katukuvassa? Ei mitenkään. Täällä luotetaan siihen, että suomalaiset hoitavat Ruotsin puolustuksen niin kuin aina ennenkin. Eihän kukaan ole tosissaan uskonut, että Ruotsin armeijassa saataisiin keskustelu ja puheenvuorojen jako keskeytettyä mahdollisten sotatoimien ajaksi. Eikö ruotsalaisista sitten ole sotilaiksi? No, ruotsalaisten vahvuudet yksinkertaisesti ovat muualla, kuten tenniksessä, slaalomissa ja tarttuvien popkipaleiden tekemisessä. Suomalaiset taas hallitsevat perinteisen lähitaistelun ja talvisotavalmiuttahan pidetään herkeämättä yllä teatterin ja muistojuhlien voimin. Lähes koko Suomen armeija voidaan huoletta siirtää Ruotsin puolelle, sillä Suomihan ei ole luopunut maamiinoistaan, joten hyvin sijoitettuina maamiinat pitävät vahtia Suomen päässä. Kiitos Joona. Onko hän Lipponen sekoamassa? Toisaalta se hokee, että uudet vaalit. Mutta käyttäytyy niin kuin maailman lopputuisi huomenna. Eikä minuajan ole mitään väliä. Liian kova paikka Paavove. Mennäänkö mukaan sekoamassa? Tässä nenälinnassa on mun koko pään sisältä. Eihän tyhjä tila voi olla sekaisin. Oi herra, varjelle minun astumasta homoliittoon. Sitä on liikkeellä. Nokia aloitti viime lokakuussa oikein trendin julkistaessaan osavuosikatsauksensa viikon etuajassa, vaikka edellinenkin osavuosikatsaus oli vielä painolämmin. Useat muut yritykset seurasivat Nokian esimerkkiä ja nyt tämä trendi on levinnyt muun muassa leipomoalalle, vai mitä Diana Juva? Näin on. Mulla on tässä edessäni muutamia leivonnaisia, joiden sesonkeja on aikaistettu. Vappuun ja kevään juhlaan liittyvät tippaleivät ehtivät kauppoihin jo vuoden vaihteessa. Ja nämä Runebergin tortut ei suinkaan ole tämänvuotisia, vaan nämä on jo ensi vuoden satoa. Jouluaattona monissa perheissä nautittiin jo tulevan pääsiäisen mämmin. Tällaista ennenaikaista mämmin syöntiä voikin verrata esiaviolliseen sukupuolisuhteeseen, kun ei malteta odottaa sitä virallista N-hetkeä. Monille on varmaan tuttu tilanne, kun herää uutena vuotena tyhjennetyt mämmiroveet sängyn ympärillä. Morkkis on sanoin kuvaamaton. Tätä ennenaikaista syöntiä vastaan mä olenkin perustanut kansanliikkeen. Ruokaperinne paikoilleen, tosi piirakka odottaa. Moi Kassikulta, toivottavasti muistit pestä läppäsi vessassa käyntisen jälkeen. Minä hävisin tahallani Esko Aholle, koska tiesin, että Aho häviää Haloselle. Minä olen elämässäni hävinnyt niin paljon vaaleja, että alan olla kohta voiton puolella. Minun laskujeni mukaan tässä istuu näin ollen Suomen seuraava pääministeri. No, Väyryinen on kyllä ihmeellinen elämänmuoto. Jurku luultihin, että se on oppinut häpeämähän itsekseen piilossa, notta eikö se pongahda esiin vanha kiilto silmiis. Sitä ei mikään häviö pysty nöyryyttämähän. Suomessa ei ole ollut tällaista hätätilaa sitten vuoden 1868. Silloin katovuosi oli pahimmillaan. Nyt ihmiset eivät kuitenkaan kuole nälkään, vaan mahdollisesti formulakisojen puutteeseen. Kansallista ahdistusta pahentaa se, että millään kotimaisella TV-yhtiöllä ei tunnu olevan rahaa maksaa Formula 1:n televisiointia. Niinkään yksinkertaista asiaa, kuten kuka juontaa formulat, ei ole ajoissa saatu selvitettyä. Pertti Perä-Kartio, miten asiat on päästetty tähän jamaan? Autourheilun ystävät ei hae syyllisiä, vaan nyt on nopeiden käytännön toimenpiteiden aika. Jos TV-firmoilla ei ole varaa antaa Bernie Ecclestonelle sille kuuluvia rahoja, niin sitten ne on hommattava lisää budjetista. Sauli, hei, hopi. Sulla on puolisen minuuttia aikaa suorittaa seuraavat korjausliikkeet.
Rahat otat mielenterveydeltä, koska formulat on ennaltaehkäisevää mielenterveystyötä parhaimmillaan. Lastensuojelusta liikennerahaa myös, koska silloin kun isät katsoo formuloita, niin ne ei hakkaa lapsiaan. Ja kulttuuribudjetista voit rouvasta vähän isommin, koska kyllä sen selostus on parasta sanataidetta ja lyriikkaa. Kysymys ei ole rahan puutteesta, vaan poliittisesta tahdosta. No niin, aika on loppu. Klikkaa sitä hyväksyn kohtaa internetissä. Tässä mä nyt olen tarjolla. Suomalaisten perheisien sunnuntai-iltapäivien rattopoika. Ikä onneksi sen verran, että isket joudu vankilaan mun kattamisesta. Minullakin on formulaväritteinen märkä unelma. Jos joskus pääsisi suu auki voittajan champagne-sateeseen, niin ei aina loppuisi kuohujuoma kesken. Jos minun budjetistani viedään rahoja ralliin, niin minä vaadin korvaukseksi vakitoisen varikkopassin ja prinsessan kohtelon hongaruringillä. Rahaa sulle ja rahaa sullekin! Ai että Sauli suuttu, kun minä sanoin, että näin minä heittelen rahoja omalta momentiltani. Valtion yhtiö Soneran pörssikurssien alamäki ei johdu ainoastaan liian kallista umtsluvista, vaan myös yhtiön sisällä valitsevasta pelon ilmapiiristä. Kansanedustaja Pauli Saapunki vertaakin Soneran johtamistyyliä silmittömään perheväkivaltaan. Jos jossakin perheessä lapset menee kertomaan, että isä löi äitiä, tai äiti menee kertomaan, että poika antoi isälle turpaa eilen, niin sen perheen elämä ei ole helppoa jatkossakaan. Ja minusta tässä on samanlaista asioista kysymys. Soneran johdolle pitäisikin nyt määrätä lähestymiskielto. Rangaistuksen uhalla firman ylimpiä johtajia täytyy kieltää lähestymästä keskijohtoa edes tekstiviesteillä. En minä nyt ihan tätä tarkoittanut, kun annoin määräyksen johtaa Soneraa niin kuin liikelaitosta eikä sosiaalitoimistoa. Juristina minä tiedän, että väkivallasta on usein seuraamuksia, ellei osaa lyödä niin ettei jää jälkiä. Jep, jep. Jos multa kysytään, niin kaikista kauhean ruumiillinen rangaistus on tukistaminen. Paitsi että muhun se ei enää teho, että mulle täytyy antaa varemmin. Tero, mikä ruumiillinen rangaistus sinusta tuntuu kaikkein parhaimmalta? Ihan sellainen suomalainen, rehellinen ja suorasukainen luunappi keskelle otsaa. Entä sinusta, Pirkko? Meidän brittien mielestä rangaistuksen pitää kestää vuosikausia ja sen täytyy olla fyysistä ja psyykkistä. Thatcherin 10 vuoden kausi on tästä loistava esimerkki. Ja 2 vuoden kuluttua Lipposellekin tulee 8 vuotta täyteen, jos piska vaan pysyy kädessä. Juuri tästä syystä. Hyvää illanjatkoa. Oikein hyvää. Tosi hieno se luunappi. Siinä on joku sellainen oikea suukone tuossa. Hyvin. Toimittaja Markku Veijalainen harjoittavat nyt hoksottimiaan uutisvuodossa. Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan Mr. Uutisvuoto-kilpailua. Ohjelman lopussa paljastamme, ken on meistä kaunehin, sitä odotellessa viikon uutisiin. Hirvet ovat kyllästyneet rooliinsa autoilijoiden uhreina ja ovat palkanneet sijaiskärsijän. Tutkijat ovat löytäneet uusia todisteita suomalaisten geneettisestä yhdenmukaisuudesta. Yleisradion isossa pajassa esiteltiin Arne Wessbergin uusi suunnitelma digi-tv:ksi. Rovaniemen Riitta Uosukaista Jari Tervoa herättelee Pöllölaakson aamutoimittaja Tiina Klemettilä. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Karjaan Mariana Koskista Tommi Tabermania katsoo Katsolehden päätoimittaja Markku Veijalainen. Tervetuloa. Ja onneksi olkoon juontajalle, koska tässähän Telvis-äänestyksessä melkein voitit, Peter.
äänimäärä Markon ja sun välillä oli aivan tuollaista Floridan osavaltioluokkaa. Ja ajattelinkin vaatia äänten uudelleenlaskentaa. Kyllä, ja se on luultavasti paikalla vuoden kuluttua sitten ja oikeusasteet läpi, niin eiköhän se siitä järjesty. Sekä äänten uudelleenlaskentaa. Kyllä, kyllä. Lakimiehet kehii. Ja sitten näitä telviksiä jakamaan ja ansaitsemaan. Kysymme, mitkä viikon tapahtumat ovat kytkettyinä seuraaviin kuvakollaaseihin. Ensimmäinen menee Jarille ja Tiinalle. Jaha, Sosnovyi Borin ydinvoimalan valvomossa kaikki. Joku lähtee aika nopeasti. Ei ihme. Sitten on taas rauhallista ja joku lähtee erittäin nopeasti sieltä. Työpaikkojen viihtyvyys on selvästi laskenut. Joo, ja sitten jos toi uutinen... Olemme huomanneet sen myös täällä. Jos tuo uutinen pitäisi paikkansa, niin sitten meidän olisi muuta toivoa kuin toivoa länsituulta Sosnovyi Borissa. Melkein yhtä tuhoisa uutinen on tässä kuitenkin taustalla. IT-yrityksistä on kyse. Siellä menneellä viikolla jo... Itsetuhoyrityksestä. Itsetuhoyritykset siellä. Mä luulin, että se oli se Jalliksen digiradio, joka tässä oli, mutta niin. Tuhoisa. Niin, se näytti radiotoiminnalta aika uneliaan. Mutta kuka sieltä joutui säkkiä lähtemään? Joku valmentaja varmasti. Ympäri vuorokauden urheilua sieltä ei kukaan lähde. Eikö teillä missä ole kokemusta siitä, kuka lähtee? Me lähdetään porukalla. Te lähdette porukalla? Mutta eikö se ollut kyse pelkästään miestyövuosista? Niin, naiset jää. Ei, kyllä se korostui, että henkilötyövuosista. Se oli henkilötyövuosista. Niin, no siis kuitenkin tässä on kysymys. TG Group-niminen yritys taisi nyt olla tuossa kysymyksessä, mutta aikaisemminkin on jo tapahtunut sellaista kehitystä, että niin kun IT-yritysten perustajat ja pääomistajat ovat ensin myyneet Suomen kansalle palan taivasta, Eiffeltornin ja Tower Bridgein, puhumattakaan Pompidou Centeristä. He sen jälkeen lähtevät yrityksistään veksi ja kertovat, että tämä kaikki oli sattu. Mun mielestä kaikkien pitäisi jo tuommoisen firman nimestä jo tietää, mikä on tulossa. TJ, tänne jäätte gruppeen. Mut hei, yksi asia, mikä tässä on huomattavaa, on se, että meitä on aina väitetty, että me suomalaiset olemme huonoja myymään. Ja jos te ajattelette, miten hyvin tässä nyt on myyty näitä osakkeita, niin myyntitaito Suomessa on kasvanut. Se on hyvä pointti. Mm-hmm. Joko sekä tai tyhmien määrä. Myyntitaito. No. Olisi ollut kauhean kiva, jos ne olisi myynyt ne ulkomaalle. Niin olit oikeassa. Tässä viitattiin työvoiman ja aivan erityisesti IT-yritysten toimitusjohtajien liikkuvuuteen. Päivää täällä luontavien toimittajien. Vuoden aikana ovat JOT Automation Groupin, Stonesoftin ja PMJ Automekin johtajat jättäneet paikkansa. Tällä viikolla lähdöstään ilmoittivat internetkonsulttiyhtiö TJ Groupin toimitusjohtaja ja pääomistaja Jyrki Salminen sekä saman yhtiön kaksi keskeistä toimialajohtajaa Jari Tuominen ja Tanu-Matti Tuominen. TJ Group ei kuitenkaan jäänyt ilman TJ:tä, koska uusi sellainen on jo löytynyt. Nyt enää pitäisi löytää se Group. Enkä puhu Monika Groupista. Lähtenyt toimitusjohtaja ansaitsi oikein hajotetuilla TJ Group -osakekaupoilla 200 miljoonaa markkaa. Uusi toimitusjohtaja Mikko Setälä perikin heinä-joulukuussa 49 miljoonaa markkaa tappiota tehneen yrityksen, mutta uskoo kykenevänsä nostamaan firman jaloilleen. Edesauttaakseen pyrkimyksiään Setelä on ilmoittanut aikovansa säästää työntekijöiden matka- ja kännykkäkuluissa, mikä onkin mielenkiintoista, sillä kyseessähän on uusi teknologiayritys. Uutisvuoden laskelmien mukaan TJ Groupilla onkin näillä toimenpiteillä mahdollisuus säästää jopa satoja markkoja kuukaudessa. Ja firman tulos kääntyy voitolliseksi jo muutaman tuhannen vuoden kuluttua. Onneksi piensijoittajille on teroitettu pitkäjänteisyyden merkitystä. Seuraava menee Tommille ja Markulle. No niin, Miss Suomi-kisat on päätetty siirtää eduskunnan päätettäviksi, koska ja jos Makunen tumpeloi kuitenkin koko kisat, eikö niin? Valitaan joku aivan liian pienirintainen missi, jota kukaan ei usko suomalaiseksi missiksi. Joo, tässä muuten... Ei monta minuuttia kestänyt, kun päästiin rintoihin. Petä, kuvitteletko siis, että Miss Suomeksi valitaan henkilö, naishenkilö, jolla ei ole rintoja? Siis jo toinen kerta, kun rintoja. Siis 50 vuotta on valittu. Hei, puhutaan bisnestä välillä, koska... Joo, jostain muusta kuin rinnasta, ja nyt palkeaisiksi. Palataan nyt takaisin, koska kun puhuttiin tästä hyvästä myyntityöstä, niin nythän missikisatkin on ollut myynnissä, ja en tiedä, olisiko tässä ollut siitä kysymys. Makunenhan on myymässä nyt missikisoja, kun vaan oikea hinta löytyy. Paljon muuten hän pyytää.
No kun se 10 liikaa. Miljoonaa. Eikö se ollut liikaa? Niin se oli liikaa. Joo, joo. Saa sitä pyytää vaikka mitä. Se Makusen niin. Pitäisi ehkä kysyä TJ-grupilta, ehkä... miten se tehdään. Niin hän on tämä kuuluisa huonomakunen. Joo, tuossa missikisassa on yksi virhe kyllä, nimittäin uusien tutkimusten mukaan ihminen on kauniimmillaan 38-vuotiaana. Mun mielestä niin visit on noin 8-vuotiaan oloisia. Mutta sitä nyt ei ollut oikeastaan kysymys kumminkaan, vaan eiköhän... Mutta ihminenhän on silloin 2 kertaa kauniimpi, kun se on 76. Se pitää paikkaansa. Se eikö kyseessä ole viikon loukkaantumisuutinen sentään? On. Siis kyllä. Henkinen sellainen. Henkinen loukkaantuminen, kyllä. Kertokaa lisää. Niin, mä aina iloinen karjalaistyttö, joka on edennyt peräti eduskunnan puhemiehettäräksi. Mikä, Katri Helena vai? Ei hän eikä edes Panu Rajala. Loukkaantui verisesti tässä viikolla, kun eräs naiskansanedustaja rohkeni arvostella häntä. Ja tässä on musta se pointti, joka oli hyvä asia, että se oli nimenomaan naiskansanedustaja, niin. Koska jokainen mies tietää, ettei puhe naista kannata arvostella, se on sieltä kotoa jo opittua koulutusta. Niin Osukaista ei ole uskaltanut tähän mennessä arvostella edes itse Topi, vaikka hän on upseeri. Aivan, joo. Ja tässä niin kuin nähdään, että naiset ei ymmärtänyt, että... Että missä raja kulkee. Kyllä. Niin ja siis silloin, kun miesinsinööri väittelee ratakiskon kanssa, niin ratakisko taipuu, koska se on viisaampi antaa periksi. Mutta silloin, kun naiskansanedustajat väittelee, niin tilanne ei ole niin hyvä. Niin sitä kutsutaan naissolidaisuudeksi. Mutta tästä on kyse. Niin. Siis en tiedä naissolidaisuudesta, mutta uutisena on kuitenkin. Niin, tässä viitattiin puhemies Riitta Uusukaisen ja kansanedustajien lähinnä Marjaana Koskisen väliseen sanasotaan. Uusukainen on arvostellut nimeltä mainitsemattomia kansanedustajia oman pesän likaamisesta. Ja Koskisen mukaan näillä syytöksillä tarkoitettiin häntä. Niinpä Koskinen moitti epäoikeudenmukaisuudesta nimeltä mainitsematonta puhemiesinstituutiota. Näin nimettömänä loukotuksessa tullut Uusukainen vaati nimettömänä loukotuksessa tulleelta Koskiselta anteeksi pyyntöä, minkä jälkeen Koskinen, jos se nyt oli hänen nimensä, vaati Uusukaiselta, jos se nyt oli hänen nimensä, anteeksi pyyntöä. Tässä vaiheessa Uusukainen otti eläinmaailman avukseen miettiessään, kuka hän oikeastaan onkaan tai kuka hän ei ole. Se koira älähtää, johon kalikka kalahtaa, ja minä en ole se koira. Tämä on niin jännä, että Tommi Taivarmanen lainatakseen, tämä vaatisi kokteeli, jossa olisi puolet Viagra ja puolet diapamia. Tiedätkö, mikä sellaisessa kokteelissa olisi vikana? Jos aamulla ottaisit sen suihkeena deodorantin sijasta, se joutuisi kävelemään koko päivän kädet tällä tavalla. Mutta seuraavaksi kysymme, oletko väittämään faktaa vai fiktiota? Ensimmäinen arvoitus menee Järille ja Tiinalle. Osama bin Laden suunnittelee terrori-iskua internetin pornosivuilla. Tämähän on aivan törkeä. Niin, siis onko kysymys siitä, että pornosivuilla vai pornosivuille? Aikooko hän siis suunnitella siellä pornosivujen seassa vai aikooko hän tehdä jotain ikävää niille sivuille? Tässä lukee internetin pornosivuilla. No sovitaan, että se kuitenkin on suunnattu internet-pornoa kyllä, vastaan. Niin, älä saivartele, mene. Saivartelepa, tekin saivartelette täällä koko kyllä, ajan kyllä huomaa, joka että, viikko. Kyllä huomaa, että teet aamuohjelmaa. Mä täytän tässä aikaa, vieras on jäänyt tulemaan. No just tällaisia kärttyisiä ihmisiä, jotka tuovat aamuisin aikaisin. Niin, tämä aikuisviihde, eli porno, se toinen nimi, niin sehän tulee vähän ennen sun ohjelmaasi. Jos mä veisin tämän keskustelun taas asiallisille linjoille. Kyllä, siis takaisin pornoon. Jos haluaa tehdä menestyksekkään terrori-iskun, niin täytyy tietysti saada mahdollisimman suuri yleisö. Ja missä muualla olisi suurempi yleisö kuin internetin pornosivuilla? No sanotaan, että onhan meilläkin suuri yleisö, mutta ei niin iso kuin maailmanlaajuisesti. Ja he eivät ole kaikki pornokuluttajia. Melkein kaikki käy internetin pornosivuilla. Niin jos sinne iskee, niin todella... Kenä sinä oikein osoittaa? En osoittele ketään. Melkein kaikki käy. Niin jos sinne niin iskee... Kyllä siellä käy melkein kaikki tehdä jo. Käy. Sillä on tutun näköistä väkeä. Niin jos iskee internetin pornosivuille ja saa siellä tuhoa aikaa, niin todella kiinnittää huomiota ympäri maailmaa ja vaikuttaa monien ihmisten elämään. Tämä on fakta.
tunnen tietoon varsin hyvin koko tämän maailman. Se on pitää paikkaansa. No, no niin. Niin. Meidän joukkuessamme Tiina vastaa pornosta. Ja vastaa hyvin. Mm. Kyllä. Ja toisessa joukkuessa Tommi. Hänellä onkin nahkahousut. Niin. Se huomasi. Väite on faktaa. Amerikkalaisväitteiden mukaan Osama Bin Laden suunnittelee iskujaan laittamalla koodattuja salaviestejä internetin paljon käytetyille sivuille, kuten urheilu- ja pornosivuille. Tämän kautta aivan uuden sisällön saakin termi seksipommi. Uutisuuden saamme tietojen mukaan terroristijärjestöjen suunnitelmat pornosivujen hyödyntämisessä ovat kerta toisessa jälkeen epäonnistuneet, koska seksisaiteille surffaneita terroristeja ei ole saatu liikkeelle koneiden säännöstä. Viranomaiset uskovatkin, että Osama Bin Laden joutuu lopettamaan toimintansa ajatuessaan konkurssiin työntekijöidensä liian suurten telekommunikaatiolaskujen vuoksi. Ehkä Osama Bin Laden voisi kääntyä TJ Groupin puoleen. Peter, missä siis? Se oli pornosivuilla ja millä muilla sivuilla? Urheilu. Pitääpä ryhtyä varomaan urheiluun. Haluatko? Se osoitteet ovat tässä. Urheilusivujen osoitteet. Ne on ne samat, mitkä tuossa hänen nehtiössään onkin jo. Niin. Noi, joo, ne on jo täällä. Nyt tuleekin varmistettua sitten. Seuraava menee Tommille ja Markulle. Jeesus ehkäisee roskaamista ja kadulle virtsaamista. Vai niin? Vai niin? Ja tämä on siis faktaa tai fiktiota? Niin, sitä tosiaan kysymme. Niin, sitä menossa hulluille päiville, kun oli Tuota, jos tätä lähtisi purkamaan siitä että Jeesus tunnetun tarinan mukaan heitti roskaväen ulos temppelistä ja tuota, sitä kautta ainakin... Mutta sitten ne meni pörssiin. Joo, mutta ainakin kirkon käytävät pysy puhtaana tuota, sillä hetkellä. Ja, tuota... ja kirkot onkin ollut tyhjiä sen jälkeen. Joo, puhtaana. Kyllä, joo. Mutta siis tämä uutinen liittyy ilmeisesti, siis ei ihan Suomen ole, mutta jossain maailmalla on todettu, että siis Jeesuksen kuvat aiheuttaa ihmisissä sellaisia hyviä tuota noin tunteita, että tulee huono omatunto ja niin kuin Irlannissa tällaista. Ja Lähi-idässä. Kyllä hyviä tunteita, joo. Niin Suomessa on kysynyt, että ketä toi on? Joo. Mutta jos ajattelisi näin, että mitä Suomessa... On tulossa. Niin, mutta pystyisikö se olemaan Jeesuksen kuva, joka estäisi esimerkiksi kadulle virtsaamisen, vaan että kuka se muu voisi olla, joka olisi yhtä tehokas tämmöinen niin kuin Suomen oloissa. Jos ajattelisi tämmöinen... kuria ja järjestys, joku esimerkiksi Lenitan valtava kuva jossakin Senaatin torilla, niin ollut festivaalien aikaa miehet miettisivät kaksi oli, kertaa ennen kuin rupeisi. Se olisi täynnä kärpäsiä. Mutta väite on faktaa. Kyllä. Niin väite on silkkaa faktaa. Perun viranomaiset ovat maalanneet Liman talojen seinin Jeesuksen neitsyt Marian kuvia. Viranomaisten mukaan pyhien kuvien syyttävät katseet pakottavat roskaajat roskalaatikoille ja ehkäisevät kadulle virtsaamista. Uutisuunnitelmien tietojen mukaan myös Helsingin päättäjät ovat kiinnostuneet ideasta. Kiinteistövirasto aikookin maalauttaa pääkaupungin keskustan seiniin julkisen virtsaamisen ehkäisemiseksi Jeesuksen ja neitsyt Marian kuvien sijasta kuvia Jorma Ollilasta ja Mika Häkkisestä. Ja pistetilanne edelleen varsin kutkuttava 6-6. Sitten sähköisen median sähköiseen maailmaan. DigiTVn aloitus on viivästymässä, koska joukossamme on televisioon erikoistuneen lehden päätoimittaja, enkä nyt tarkoita Jaria tai Tommia, aiomme auttaa uuden television sisällöntuotannossa. Maailmalla on vallalla niin sanottu tosi-TV-buumi, jossa oikeat ihmiset joutuvat kuvattaviksi mitä kummallisimmissa tilanteissa. Esimerkiksi Yhdysvalloissa joukko ihmisiä lähetettiin Paratiisisaarelle sotkemaan toistensa parisuhteita. Kilpaileva kanava järjesti Rakkauden kahleet-ohjelman, jossa sinkkunainen kahlehdittiin viikoksi neljään nuoreen miehen. Myös Suomessa Moon TV:ssä alkaa ensi viikolla tosi-TV-ohjelma Huviretki, jossa kuutta nuorta seurataan kameran kanssa viikon ajan. Kilpailijan tehtävä on seuraavaksi esitellä oma ideansa DigiTVn ohjelmistoon kelpaavaksi tosi-TV-ohjelmaksi. Uutisvuoto ei kelpaa vastaukseksi, sillä tosi-TVn idea on kuvata oikeita ihmisiä. Mutta asiaan. Jari aloittaa. Niin, tässä hätkähdyttämisessähän joudutaan menemään aina vain pitemmälle. Vallu Valpio yritti hätkähdyttää yleisöä näyttämällä meisselinsä, mutta unohti jakaa yleisölle suurennuslaseja.
Mä sinähän olit siellä samassa tilaisuudessa. En ole, ei. Mulla on mitään tekemistä. Muista vähän. Etkö sinä hänen jälkeensä? Sitten tästähän luonnollinen askel eteenpäin tai epäluonnollinen askel eteenpäin on tietysti VCTV, jossa päästään tietysti siihen tilanteeseen, jossa katsojat ovat jo pitkään pelänneet, että jo ollaan, kaikki ohjelmat ovat paskaa. Selkeä markkinarako niin sanotusti. Tiina. Mun mielestä tämmöisessä tosi-TV:ssä pitäisi olla hieman haastetta näille, jotka osallistuu. Ja tietysti yleisöäänestys, jotta yleisö voi saada palkintoja ja kilpailijat voi saada palkintoja. Ja T-paitoja, ennen kaikkea T-paitoja. Koska ne saa ihmiset osallistumaan. Tämä on myös tämmöinen interaktiivinen. T-paitoja ja sitten semmoinen muki, jossa että huomenta Suomi lukee. Mä voin tuoda sulle, jos sä kauheasti haluat. En enää mitään toivo tänä vuonna. Niin. Niin tämä on sitten semmoinen kilpailu, jossa vapaaehtoiset, heille arvotaan erilaisia julkisuuden hahmoja, joita he joutuvat imitoimaan koko päivän, niin kuin päivä Tommi Tabermanin elämästä. Esimerkiksi kuinka olla romanttinen runoilija aamusta iltaan arkisissa touhuissa, kuinka olla johtajakurki Riitta Uosukainen koko päivä tai joku muu tällainen julkisuuden hahmo, Madonna. Pääseekö siin missään vaiheessa heittelemään jollain esineillä Tauno Eijälä? Mä en tiedä, kuka julkisuuden hahmo pääsisi heittelemään. No semmonen, joka heittää aika lujaa. Mutta mistä tämä aggressio nyt syntyy? Ei mistä. Yleisö saisi äänestää, synnyin että kuka näin oli paras imitaattori, kuka eli niin kuin todennäköisimmin sellaista elämää. Ja mutta jos haluaisi voittaa ja yleisölle teepaitoja ja mukeja. Tämä nyt tämä tarkennus, jota vaadin. Jos sanotaan, joku haluaisi vaikka olla päivän Tarja Halosena, niin saako hän tosiaan olla linnassa silloin? Siis presidentin linnassa. Vastaavissa tiloissa kyllä. Häntä kuljeteltaisiin ympäriinsä. Voisiko sitä vielä vähän kehittää? Hilmikonnia pitäisi hoitaa. Ja et jos imitoi ja osoittautuisi alkuperäistä paremmaksi, niin hän korvaisi sitten tämän. Vai pitäisikö oikeastaan esittää tätä yleistä mielikuvaa ihmisestä? Pääsis tästäkin taakasta. Sä oot kyllä parempi kuin se aito. Eikö kaikkien laulajien sellainen suuri haave on tehdä cover-versioita itsestään? Mä haluaisin nähdä Digi-TV:ssä sellaisen, kun tää puhutaan paljon siitä kaksisuuntaisuudesta. Interaktiivisuudesta, juu. Niin mä haluaisin nähdä tämmöisen viihdeohjelman kuin Lappuliisan matkassa. Minä en. Ja se olisi semmoinen suora lähetys, jossa siis aina kamera seuraa siinä, kun nämä tulevat ja saavat lapun. Ja sitten sä selität, niin kuin Lappuliisat joutuvat kuulemaan aina ne selitykset, minkä takia se sakko on väärään paikkaan laitettu, koska se auto oli juuri siinä ja mittari oli rikki ja kaikki tämmöinen. Mutta samalla kun me näkisimme sen ohjelman, me voitaisiin ikään kuin äänestää, että paljonko pistetään sakkoa tälle ihmiselle vai annetaanko mennä, mitä parempi selitys, sen vähemmän sakkoa ja lukijat tai katsojat voisivat jopa äänestää siinä vauhdissa siitä, että okei, tämä kaveri päästetään niin kuin vapaasti. Tuossa ohjelmassahan valitettavasti sitten kansanedustaja Seppo Kanervasta ei näkyisi muuta kuin pakoputki. Tommi. Kyllä mä halusin tehdä sellaisen oikein semmoista syväluotavan ihmissuhdeohjelman. No totta kai. Se nimi olisi Napalanko TV. Onko siinä vaatteita kenelläkään päällä? Ja sitten se perustuisi siihen, että äärimmäisen pieneen tilaan ahdettaisiin aviopari, kaikki heidän entiset puolisonsa, tyttö- ja poikaystävänsä. Ja sisällä pitäisi olla viikon verran. Muuta evästä ei kuin koskien korvaa ulos ja tulta sen, kun asiat on sanottu suoraan niin kuin ne on. Tuohan kuulostaa Helsingin kaupungin teatteri. Ja seuraavaksi erotamme yhden neljästä, eli kysymme, kuka tai mikä ei kuulu joukkoon ja miksi näin onnettomasti on käynyt. Ensimmäinen nelikko menee Järille ja Tiinalle. Paavo Väyrynen, Esko Aho, Wenzel Hagelsam ja Ruotsin prinssi Eugen. Mikäs tämmönen Ruotsin prinssi on? Tiedätkö, milloin hän on vaikuttanut yleensä? Sotien välissä. Sotien välissä? Siis minkä sotien? Siis ensimmäisen toisen maailmansodan. Ja kaukana historiassa. Onko hän jo kuollut? On. Ja minä kun en edes kuullut, että hän on ollut sairaan.
Tässä on monta lähestymistapaa. Tässä voisi lähestyä sillä lailla, että... Eugen on kuollut, muut on hengissä. Tässä kannattaisi ehkä... Olisiko syytä lähettyä asiaa taideasioiden kautta? Yllätys. Kuulostaa hyvältä. Taustalla näkyy, Paavo Väyrysen taustalla näkyy Jätken Kynttilä-niminen silta, jota hän on myynyt menestyksellisesti maaseudun tukisäätiön. Tässä on taiteesta kysymys. Mutta eikö tämä ole se Rovaniemen silta? On. Tämä on Jätken Kynttilä-niminen silta. Kuka se ruotsalaisten rakentama, mutta silti pystyssä. Kuka se on nimennyt Jätkän Kynttiläksi? Minä, kun kävin. se on siis Paavo Väyrysen johtama maaseudun tukihumpuuki ry. On myynyt. Älä anna sitä asiaa. Ja varmuuden vuoksi se meidän asianajajamme puhuttiin. Viimeksi mä soitin, se sanoi, että sillä on liikaa töitä. Niin, tässä on taiteesta kysymys. Niin Paavo Väyrysen johtama säätiö osti Esko Ahon kampanjalta taulun, Juhani Palmun taulun. Ja Wenzel Hagelstam harrasti, siis he ovat siis taidekaupassa mukana, Väyrynen ja Aho. Sanoisit, kun sä kyllästyt tuohon. Wenzel... Se meni melkein oikein, mutta niin, siinä olemme samassa maailmassa. Wenzel Hagelstam harrastaa myös taidekauppaan. Hapuilee aika pahasti. Sitten prinssi EU, siis he harrastavat käsittääkseni laillista taidekauppaa. Prinssi Eugen, joka paitsi itse maalas, myös myi sitten näitä tauluja. Oho! Mistä sä päättelit, että hän maalas? No niin, niitä on Ateneumissa. Kato tätä kuvaa! Näkehän se kuvasta, ellei se ole sitten niinku pyyhkimässä kärpästä. Tai sitten se on se väritön numeroiden. Prinssi Eugenin kuuluisa taulu Victoria Ryöstö. Niin, prinssi. Korvakin on tallella. Jo. Prinssi Eugen ei kuulu joukkoon, koska hän, hän ei ole, tai siis hän on harrastanut taidekauppaa, hän on lahjoitellut taulun. Niin, ole hiljaa, koska tämä on oikea vastaus. Niin, mutta väärin sanot. Kerro, no, tarkentakaa. Tarkentakaa ihmeessä, jos vielä kykenet siihen. Joo. Muut harrastaa taidekauppa, toi lahjoittelu. Niin, joo. Se on oikea vastaus. Mappe, tiedätkö, mitä italian kielessä tarkoittaa katso? Valitettavasti tiedän. Mutta teillä on vähän... Tarkoitatko, että... Ei mitään. Niin, mutta Mappe, teillä on väärä kirjoitusasu. Kyllä. Palataan johonkin muuhun asiaan. Mut katsotaan tämä loppuun. Ei se katsomalla parane. Mutta oikea vai katsotaan nyt kukaan oikeassa. Oikea vastaus on siis Ruotsin prinssi Eugen. Hän on nelikosta ainoa, joka ei myy taidetta, vaan on lahjoittanut sitä muun muassa Ateneumin taidemuseoon. Sen sijaan Aho, Väyrynen ja Hagelstam ovat kunnostautuneet taidekauppiaan vaikealla uralla. Keskustalla lähellä oleva maaseudun säätiö on nostanut Esko Ahon presidentinvaalikampanjan tueksi luotua taidetta. Myös Paavo Väyrynen on toiminut taidemaailmassa. Paavo Väyrysen vaaliorganisaatio myy Paavo Väyrysen johtamalle säätiölle Juhani Palmun maalaman taulun 48 000 markalla. Uutisuuden saamien tietojen mukaan vaaliorganisaatio Väyrynen suostui myymään taulun säätiö Väyryselle, koska vaaliorganisaatio Väyrynen oli jo nähnyt Juhani Palmun koko tuotannon 3 päivässä. Uutisuuden saamien tietojen mukaan Väyrynen pitääkin Väyrystä hyvänä kauppakumppanina. Seuraava menee Tommille ja Markulle. Danny, Hannu Karpo, Olvi-tyttö Jenni Ahola ja Lauri Törhönen. Eli Danny, Hannu ja Jenny. Joo. Tässä on montakin tapaa lähestyä. Mutta katsotaan, millä näistä saa pisteen. Ja siitähän tämä on kysymys. Siis, Hannu Karpo on ainoa, joka on saanut Telviksen näistä 4. Peter Nyman ilmeisesti saa jossain lähitulevaisuudessa. Äänten tarkistuslaskennan jälkeen. Joo. Jos osaa käyttäytyä. Pientä lahjonnan yritys. Joo, riippuu pisteen. Tiedättekö muuten, minkä takia Mappi kutsuttiin ohjelmaan? Joo, ääniä lasketaan parasta aikaa uudestaan siellä. Joo. Täällä on iso kassipöytä. Oikein hyviä ääniä. Joo, eikä se muutama sata ääntä, ei se iso kassi. Paljon sillä ääniä, kuuluuko? Joo, mutta tämä ilmeisesti ei vielä
herkistä tuota Petteriä piste. Ei, olisi yksi teema olisi tämä paljastamisteema. Mm. Olvityttö Jennihän on ollut aika ahkera paljastaja, niin kuin Karpokin. Ja Lauri Törhönen on tehnyt elokuva esimerkiksi Riisuminen, joka paljastaa yhtä sun toista ihmisfysiologian saloista. Danny on pitänyt sen sijaan pöksyt tiukasti jalassa uransa ajan. Niin nahkapöksyt tiukasti jalassa. Niin. Nahkapöksyt soi. Ei, se ei ole se. Ei, se ole sekä. Se on niin kuin huomaatte, niin meillä on tämä se täysin selvänä. Liittyykö tämä formula-asioihin? Liittyy. Tämä liittyy formula-asioihin tällä tavalla, jos että... Jos siitä lähdetään... Joo. Nyt tulee Kyllönen kehiin. Niin, nyt tulee... Törhönen osoittautui ei-isänmaalliseksi henkilöksi viikolla, koska hän asettui sille kannalle julkisuudessa, että Kyllöstä ei välttämättä tarvita selostavaa. Sanoiko Lauri hän todella näin? Todella sanoi näin, että nyt Lauri ei ollut kyllä ihan ajatellut. Kun sen sijaan kaikki muut ovat sitä mieltä, että tämä kansakunta kulkee kohti tuhoaan, ellei Kyllösen ääni kaiju olohuoneissa. Muun muassa Stiller oli voimakkaasti tätä mieltä. Niin, ja mekin olemme sitä mieltä. Joo. Ja kaikki muut suomalaiset. Ja... Paitsi Törhönen. Mä antaisin Laurille kyllä nyt mahdollisuuden vielä jossain julkisessa välineessä niin kuin katua. Missäkin hän julkisessa välineessä. Jossakin julkisessa, missä tahansa julkisessa. Mikä se lehden nimi voisi olla? Ei tarvitse ollenkaan hurskastella sen. No katsossa! Katsoppa vaan, niin se tulee Lauri katumaan katsossa tätä asiaa. Meidän joukkueemme on tässä kohtaa ylpeä siitä, että me ei olla opeteltu ulkoa niiden ihmisten nimiä, jotka tukevat. Ollaanhan me opeteltu. Eipä olla, ei myönnetä. Me ei vaan päästy vastaan. Me ylpeänä olemme tietämättä. Tiedätkö, Mappe, mikä on muuten sinun lehtesi nimi Italia? Ei, mutta voisitko kääntää sen? En. Te olitte oikeassa, Mape ja Tommi. Se oli täydellinen vastaus. Ja se täydellinen oikea vastaus on siis Lauri Törhönen. Hän on nelikosta ainoa, joka ei ole ilmoittautunut hyllytetyn formulaselostaja ja Matti Kyllösen tuoksi, vaan päinvastoin moittinut tätä kiihkoilijaksi. Kyllösen takana seisovat kuitenkin Danny, Hannu Karpo ja Olvityttö Jenni Ahola. Uutisuuden saamien tietojen mukaan Kyllönen ei aiokkaan vaipua epätoivoon, sillä koko jupakassahan on kyse vain puolipallon muotoisesta epämääräisestä mutkasta elämän pitkällä tiellä. Mutkia voi olla 7 oikeaan ja ainoastaan 3 vasempaan, mutta silti päädytään aina samalle lähtösuoralle. Vielä on 27 kierrosta takana ja Matilla on tässä kisassa kaikki mahdollisuudet 3 parhaan joukkoon, ellei vieläkin korkeammalle. Kyllä se onkin hyvä muistaa omat legendaariset sanansa. Palaamme kohta, mutta emme vielä. Tuliko meille pisteitä? Tuli. Peter, se ääntenlaskenta sujuu hyvin. Tämä kisan on voittanut Jarin joukko, joka ajoi lopulta ohi. Piste 14.13. Hei, hieno. Jari ja Tiina, onneksi olkoon. Kiitos. Voittajille annamme tänään palkinnoksi postimerkit ystävänpäiväkortteihin. Kiitos. Nämä samanlaiset. Ja häviäjät saavat tyytyä postipalvelujen jonotusnumeroon. Tää on hyvä. Mennä ekaksi. Kiitos. Saateekö mä tuon sun? Joo. Se on hyvä numero. Se on hyvä. 660. Kun menette no sinne postiin, niin siellä on jo varmaan 150 mennyt. Ja nyt otetaankin palkinnot käyttöön, sillä ensi keskiviikkona vietämme ystävänpäivää. Jotta emme myöhästyisi, haluamme saattaa kortit postiin jo tänään. Kysymme seuraavaksi, kenelle kilpailijat haluaisivat lähettää ystävänpäiväkortin ja miksi, millainen se olisi ja mitä siinä lukisi? Jari aloittaa. Olen ollut koko elämäni lämmin murtomaahiihdon ystävä. Ensi viikolla alkaa Lahdessa hiihdon MM-kisat, käsittääkseni jopa juuri ystävän päivänä. Suomen hiihtojoukkueelle haluan seuraavan viestin lähettää. Suksikaa kovasti. Tiina. Tietysti naiselle.
ja hänet on täällä mainittukin, mä yritän samaistua teidän miehisen joukkoon. Minkä takia tietysti naiselle? Minkä totta kai naiselle. Lola Odusogalle, koska hän on niin sisukkaasti selvinnyt kaikista näistä silikoonikeskusteluista. Ja erityisesti sen takia, että tässä kokkisotaohjelmassa hän söi tissin muotoisesta jälkiruuasta keskeltä rusinan. Me lähdetään Lola Odusogalle riemurinnoin täältä rintamailta. Ihan hänen rinnallaan haluan kulkea, jos sen ihan ritirinnan hänen kanssaan tässä asiassa, että oikein hyvää ystävänpäivää. Asia selvä. Mape. Joo, ei tässä auta mitään muuta kuin kun lähettää tuolle Jari Tervolle, Jari Tervolle ystävänpäivän kortti. Ciao! Terveisiä katsosta! Kiitos, kiitos. Ja katsomisiin. Tommi. Mä lähtisin kaikille Suomen naisille. Ei, Yhdysvaltain entiselle presidentille Bill Clintonille seuraavan laatuisen kortin. Siinä lukisi, pidä kaveri kurissa, my friend. Näin se ystävyys kukoistaa. Oli kaunis, kaunis hetki ja lopetus tälle ohjelmalle. Mutta ennen sitä vihoviimeistä lopettamista. Patsashankkeet eivät pysähdy Irvin Goodmaniin ja Mika Häkkiseen. Eilen esiteltiin hahmotelma patsaaksi puhemies Riitta Uosukaisesta. Ja sitten hetkeen, jota koko Suomen kansa on odottanut henkeään pidätellen. Minulla on tässä kuoressa lupaamani Mr. Uutisvuotokilpailun tulokset. Mielenkiintoista. Ilmeisesti kisa ei ratkennut ainakaan uimapukukierrokseen. Toinen perintöprinssi on... Hyvää iltaa. Digi-TV-lähetykset pyritään aloittamaan aikataulun mukaisesti elokuun lopussa, vaikka digikatselulaitteet tulevat kauppoihin vasta joulun tienoilla. Taivasta 2-3 vuoden kuluttua, mutta tämä ei ole mikään syy olla aloittamatta digilähetyksiä. Tuolla jossain voi olla paljon katsojia, jotka oman kehittyneen teknologiansa avulla voivat seurata maasta lähetettäviä ohjelmia. Katsojapalautteen perusteella näille katsojille voidaan sitten lähettää lupamaksulomakkeet ja saada salakatselu kuriin. Ja samalla saada DigiTVn kustannukset katetuksi. Verkko, verkko, verkko. Tietoyhteiskunnan haasteet, mobiiliportaalit jokaiselle, laajakaistalle ja langattomat. Killer applicationit joka kotiin formaattivapaasti ja e-kauppa ei ole elanto. Minä tilaan Ruosukaiselta vielä yhden puheenvuoron ja sitten se on loppu tältä päivältä. Ei pää kestä edempää. Vaikka Tarja puuttuukin minun diplomaattinimityksiin, niin pääasia on, että hän nimittää minua edelleen ulkoministeri Erkki Tuomiojaksi. Eduskunnassa tällä viikolla käyty keskustelu homo- ja lesbosuhteiden virallistamisesta kiihotti kokoomuksen kansanedustajan Pentti Mäki-Hakolan jopa hekumalliseen rasismiin. Me on puhuttu ulkomaalaisyhteydessä siitä, että kun romaneja tulee maalta mereltä ja ilmasta tähän valtakuntaan, meidän pitäisi ottaa kaikki vastaan ja elättää heidät tässä valtakunnassa. Meidän rahkeet ei siihen riitä. Homot eivät tee keskenään lapsia, lesbot eivät tee keskenään lapsia. Meillä loppuu suomalaiset tästä valtakunnasta tällä valtakunnasta. Mennään. Nyt ollaan jo huolissaan työvoimapulasta tänä päivänä ja pitäisi kai näitä romaneita sitten tuoda tekemään töitä, mutta kun ei halua tehdä töitä.
Ankarana kesäsiirtolan johtajattarina tunnettu sosiaalidemokraattinen Marja-Liisa Tykkyläinen ajoi itsensä ylikiihottuneeseen tilaan ajatellessaan homojen ja lesbojen arkea. Tykkyläisen huohottava ääni katkeili hänen muistellessaan omia kokemuksiaan homojen parissa. Olen saanut mahdollisuuden auttaa sellaisia ihmisiä, jotka ovat homoja. Ja heistä on jotkut päässeet pois tästä niin sanotusta häiriötilasta. Eli minulla on jonkinlaista kokemusta tässä asiassa. Oi herra, miksi et tehnyt minusta musulmaania? Koska silloin en joutuisi kamppailemaan homouden ja naispappeuden kanssa. Allahin kanssa ei olisi näitä ongelmia. Mius tämmönen homo-lesbo-keskustelu virkistää eduskunnan arkea. On homo ja pomo, on somaali ja pomaali ja jumalaa. Ja kun saisi sekkaa vielä vähän humalaa, niin tämä olisi täydellistä. Tukka pystyssä katoja astelen, on pilli farkkoni haarosta ratkenneen. Joo. Brittiläisen trendilehden Vogin mukaan siivoaminen, silittäminen ja pyykkikoneen täyttäminen ovat nyt in. Mutta näitä kodin arkisia askareita ei pidä tehdä missä tahansa rönttövaatteissa ja millä tahansa lattiarätillä. Mopin varressa Tero Saksman. Koska uraihmisellä on niin vähän aikaa olla kotona, niin täytyy arjestakin tehdä mieleen painuva hetki. Siivoamisessa tärkeintä on, että sen tekee tyylikkäästi. Ei verryttelypukua eikä junttisinipiikaa, vaan leopardikuvioinen moppi ekopuisella varrella. Ja siivousmusiikiksi jotain kaunista, rauhoittavaa klassista. Ja siivousviiniksi minä suosittelen keskihintaista Chardonnay-rypäleistä puristettua punaviiniä. Ja kodin tuoksussa täytyy olla tarkka. Älä yhdistä missään nimessä sitruunaa ja ruusulehteä. Jotta sä saisit siivouksesta fiilispohjalta maksimitehot, niin muistuta sun vakisiivoojaa siitä, siis päivää ennen, että se tekee työnsä vähän tarkemmin, jotta sä et likaa itseäsi, kun sä siivoat. Näin. Tulossa uusi varhaiskeskikäisten kokoomusnuorten saippuasarja Kokoomus Friendit. Kokoomushenkisessä koekuvauksessa päätähdiksi valittiin kokoomuslaisittain tumma ja vaalea. Sarja kertoo nuorista, jotka ovat porvarillistumisen kynnyksellä. Itkua, naurua ja kokoomuslaista puoluepolitiikkaa. Minä näen jo silmissäni otsikot. Kohuministeri Faija Rask, 2. sammuin taas. Valtionyhtiö Soneran kurssi on vuoden sisällä laskenut lähes 10% huippuarvostaan. Soneran ylintä johtoa yritettiinkin lohduttaa uudella lohdutusoptio-ohjelmalla kiitokseksi siitä, että se ei saanut firmaa ihan nurin. Kateellinen julkisuus kuitenkin esti lohdutusoptiot ja jatkoi Soneran johdon haukkumista moittimalla tätä liian kallista UMTS-lupakaupoista. Hallituksen puheenjohtaja Markku Talosta on IT-piireissä luonnehdittu jopa ammattitaidottomaksi. Iltalypsyn erikoistoimittaja Aimo Surakka, onko näin? No on, mutta Taloselle maksettava 250 000 markan kuukausipalkka tulee kuitenkin veronmaksajalle halvemmaksi. Oikealle ammattimiehelle pitäisi maksaa palkkaa vähintään 500 000 kuussa. Täällä Aimo Surakka. En kai soittanut pahaan aikaan. Oi juku. Kyllä mun täytyy kaataa Soneran johtajan uusi optio-ohjelma. Kerta sitä on pidetty julkisuudessa niin törkeänä. En mä vaan taju miksi. Suomalaisella malli, laulaja Janina Frostellilla on ollut huomattavia vaikeuksia naapurimaassamme Ruotsissa. Janina sensuroiti Ruotsin television suositusta Pingolotto-ohjelmasta. Iltalypsyn ulkomaantoimittaja Jaana Alaknaapi. Miten tämä Janinan sensurointi näkyy Tukholman katukuvassa? Se näkyy pelkona. Tasa-arvoiselle Ruotsille Janinassa on yksinkertaisesti liikaa naista. Täällä pidetään loukkaavana sitä, että joku sukupuoli alkaa pullistella yli suositusarvojen. Ruotsalaisten mielestä sellaiset miehet ja naiset ovat parhaimpia, joista ei voi sanoa kumpaa sukupuolta he edustavat, kun heitä tarkastelee takapäin 51,5 metrin päästä ilman optisia välineitä. Miksi suomalaiset jatkuvasti provosoivat hyviä naapurisuhteita? Mitä meidän suomalaisten kuvitellaan saavuttavan lähettämällä Lindaa ja Janinaa Lahden yli?
No, täällä kuvitellaan Suomen yrittävän saada henkistä yliotetta. Ruotsalaiset sotilasasiantuntijat vertaavat tilannetta siihen, kun neuvostoliittolaiset sukellusveneet loukkasivat toistuvasti Ruotsin aluevesiä. Venäläiset halusivat testata, että ollaanko Ruotsissa hereillä ja toimivatko tutkat. Silloin oli vähän häikkää, mutta nyt Ruotsissa on päätetty torjua sukupuolirajojen loukkaukset heti tuoreeltaan. Kiitos, Joona. Tämä kieltäautin armeijan mukaan vanha valtaukseni ei ole oikeistolaisillakaan nokan koputtamista. Vaatimukseni on kilpikonnien maahantuonti joka miehen ja naisen oikeudeksi. Ja iltalypsyssä vielä. Ahtisaaren salainen hyväntekijä. En halua kuin nimeni hautakiveen. Lääketieteen huippusaavutus. Turkulaisuudestakin voi eheytyä. Kulttuuriministeri Suvi Lindénia on kritisoitu siitä, että hän oli mukana Miss Suomi-kisojen tuomaristossa. Missien tiirailua mittatikun kanssa ei pidetä ministerin arvolle sopivana puuhasteluna. Pirkko, onko Suvi Lindén toiminnallaan romuttanut koko ministeri-instituution? Pitäisikö hallituksen erota? Ei missään nimessä. Koko hallitus seisoo ministeri Lindénin antamien pisteiden takana. Niistä oli sovittu hallituspuolueiden kesken iltakoulussa ja eduskuntaryhmät olivat antaneet ministereilleen vapaat kädet toimia. Missikisat ovat tyypillinen oman tunnon kysymys. Hyvä, kun otit esille oman tunnon. Missikisathan herättävät intohimoja puolesta ja vastaan. Ministeri Lindén filosofoi, että jos missikisat olisivat paha asia, niin ei kai niitä järjestettäisi. Aivan niin. Meillä kaikilla olisi niin paljon oppimista ministeri Lindénin eheästä maailmankatsomuksesta ja logiikasta. Miten paljon helpompaa olisi elää ajatellen, että jos maanjäristykset olisivat niin kamala asia, niin ei kai niitä järjestettäisi. Mm. Jos vilu ja nälkä olisivat niin hirveitä asioita kuin sanotaan, niin kai ne olisi lopetettu. Ja jos kulttuuriministeri olisi epäpätevä, niin kai se olisi jo vaihdettu. Totta. Mutta mihin? No, vaikka keskihintaiseen perheautoon. Kiitos, Pirkko. Jos köyhyys olisi rahalla hoidettavissa, niin kai se olisi jo poistettu päiväjärjestyksestä. Ja minäkin olisin velaton mies. Tässä ajattelussa on nyt joku aukko, mutta eihän siihen kukaan uskalla puuttua. En mä mitään tehnyt. Se hiuslakkapullo palo jo, kun mä laitoin sen kassiin ja nousin lentokoneeseen. Paavo on köyhä ja kipiä mies ja kohti entinen puheenjohtaja Tsimottista. Suomalaiset kirjailijat ovat hädissään oman lehtensä Parnasson puolesta. Parnasson päätoimittaja Jarkko Lainetta pidetään syyllisenä siihen, että lehti on tylsä ja levikki laskee. Iltalypsyn kulttuuritoimittaja Diana Juva, onko peli menetetty? Loppuuko Parnasso, tuhoutuuko suomalaisen kirjallisuuden pyhin jatulintarha? Vai onko sinne luikerellut käärme? Parnasso, tuo oppineisuuden ja runouden tyyssiä, tuo oppineiden ja runoilijoiden parhaimmisto, tuo seppelöitävien koroke promootiossa. Parnasso, tuo yhtyneiden kuvalehtien lehtiperheen kitukasvuinen jäsen. Parnasso, vaadi itsesi lehtitalon muiden julkaisujen, kuten Alibin, Vauhdin maailman ja Käytännön maamiehen liitteeksi. Levikkisi kasvaa ja lukijakuntasi laajenee. Parnasso, muuta itsesi tekstiviestiksi. Nuorisoki jaksaa keskittyä 160 merkkiin. Ja Parnasso, laita kanteen aina tissipari per numero. Se tepsii aina. Herra Jumala, nyt Loviisa ja Eurajoki jo tappelee viidennestä ydinvoimalasta. No, minä annan sen eniten tarjoavalle. Mun täytyy koko ajan syöttää mönkäreille ehdotuksia vaihtoehtoenergiasta. Tästäkin syntyy koko ajan hankaussähköä. Täytyy tehdä laskelmat Sinikalle. Myös Antti Piipon omistama Elkotek aikoo uusia yhtiön avainhenkilöille, kuten Martti Ahtisaarelle suunnatun optio-ohjelman. Piipon mielestä tämä on yksi keino estää vanhuusien köyhtyminen ja syrjäytyminen. Esimerkiksi Ahtisaaren optioiden arvo oli pudonnut 30 000 markkaan. Piipon mielestä tämä on aivan liian vähän tekemättömästä työstä, eikä 30 000 saa nykyhinnoilla oikein mitään.
On se verttu surullista, että yhteiskunta ei huolehdi vanhuksestaan, vaan se joutuu elämään yksityisen hyvän tekeväisyyden varassa. Enkä mä vittu saa edes mitään verovähennyksiä, mutta hyvän tekijä hän jää itse yleensä saamapuolella. Siimekselle ei yksinkertaisesti kestä hermot puolustaa tuloeroja ja rikkaiden etuoikeuksia. Ei pitäisi tulla tuommoisella mentaalilla hallitukseen. Mun hallituksessa ei ole oikeistolaisia tai vasemmistolaisia. Täällä ollaan vaan oikeistolaisia. Jep, jep. Lahdessa pidettävät hiihdon MM-kisat ovat viimeiset, joiden pääsponsorina ei ole maailman johtavat astmalääkkeiden valmistajat. Uutta sponsoria vaativat nimenomaan hiihtäjät itse. He eivät enää suostu toimimaan astmamannekiineina amatööripohjalta. Asiasta enemmän hönkii Pertti Peräkartio. Ei. Jos 18 huippuhiihtäjästä 8:lla on astma ja siitä paperi, niin ei voi olla oikein, että nämä 8 kaveria joutuu viisemään ja korisemaan ilmaiseksi. Niin. Niin näiden 10 astmaattoman hiihtäjän on ihan turha tulla tekoyskimään kateellisena tosiastmaatikon korvajuureen. Eihän kukaan nyt pysty hankkimaan astmaa sormia näpsäyttämällä. Sen eteen tarvitsee tehdä töitä. Siinä on rääkätty keuhkoa, siinä on menty hengittelemään pakkasilmaa suun kautta, vaikka ei saisi. Ja on ehdon tähän on menty treenaamaan niin ohkaiseen ilman ala, että just pysyy tajuu. Ja vaikka astma onkin näille 8 huippuhiihtäjälle ihan sydämen asia, niin sen ylläpitäminen huippuvireessä maksaa. Ja tähän tarvitaan lääkefirmojen sponsoriapua. Skinnari, seuraa. Se ei millään opi, että seuraa on eri käsky kuin rinnalle. Hallitusyhteistyön nimissä lupasin demareille, että teen tuosta nahjuksesta edes nynnyn. Piste! Simottis vaikeesti vasenkätiset lapset kärähtää aika pieninä, kun ne hamoaa äitins tissiin vasurilla. Et jos sen vasemman käden sitois gibin gabin selän taakse, niin alkais oikee käsikin kelvata. Saatais ainaiskin yksi poikkeavuuden laji pois. Tero, mitä luulet, jos ihminen on vaikeasti turunmurteinen vielä aikuisena, niin voiko häntä tästä häiriötilasta eheyttää? Kyllä. Itsekin olen eheyttänyt muutamia turunmurteisia, mutta kyllä meillä sivistyneillä ihmisillä täytyy olla toleranssi myös sietää heitä. Turunmurteisillahan on oma rajattu alueensakin, joten karkulaiset vaan gibin gabin sinne takaisin. Tästäkin huolimatta, hyvää illanjatkoa. Oikein hyvää. Olisi se hirveet olla kuin turkulainen. Niin olisikin.